Tämä on Ottelu Salossa. Kuntapäättäjät eri puolilta Suomea haastavat eduskuntapuolueet väittelyyn kuntapolitiikasta. Suoran lähetyksen juontavat Katri Makkonen ja Jan Andersson. Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa Saloon. Tervetuloa. Ja ollaan täällä Salossa siksi, että täällä on tehty Suomen suurin kuntaliitos. Mutta kannattaako kuntaliitoksia suositella myös muille? Ja Salo on tuttu totta kai myös Nokian irtisanomisista. Mistä palveluista kunnat karsivat, kun firmat lyövät lapun luukulle? Tästä puhutaan ja nyt mennään sisälle tuonne kaupungin taloon ja otetaan selvää. Tervetuloa kansanedustajat, kuntapäättäjät, asiantuntijat sekä yleisö. Hyvä, että oma ääni kuuluu. Nyt on kaikki yritetty ainakin toivottaa tervetulleeksi ja tässä vielä sanat teille, hyvät TV-katsojat. Tähän keskusteluun voi osallistua tietysti netissä Ylen suorassa linjassa ja sekä Twitterissä. Ja Twitterissä tunnus on hashtag kuntavaalit. Ja jos haluaa sen Twitter-keskustelun siihen omaan TV-ruutuun näkyville, niin avatkaa Teksti-TVn sivu 398. Ja tämä lähetys on nähtävillä myös suorana netissä Ylen Areenassa. Palvelu pelaa. Kyllä vaan. Meillä on siis täällä tänään 7 kunta-alan toimijaa, on asiantuntija, on kuntajohtaja ja niin päin pois. Ja otetaan nyt pieni lämmittelykierros tähän kärkeen ja kysymme teiltä kaikilta, millä te aiotte tänä iltana nämä valtakunnan päättäjät, poliitikot haastaa? Mikä olisi semmoinen ykkösasia? Ja lähdetään liikkeelle. Anssi Kujalaista, te olette Suomen Yrittäjien varatoimitusjohtaja. Mikä on viestinne? No kyllä mun tietysti pitäisi kysyä ensimmäisenä, miten yrittäjiä palvellaan, koska se luo elinvoimaa kunnille. Mutta mä kysyn heiltä, että kuinka paljon te olette valmiita ulkoistamaan palveluita, että me turvataan suomalaisten hyvinvointipalvelut tulevaisuudessakin. Sitten julkisia hyvinvointialojen liiton puheenjohtaja Jarkko Eloranta. Mikä on mielen päällä? No mielen päällä on varmaan vähän samanlaiset asiat kuin Anssilla, mutta ehkä haastaisin näin päin, että meidän mielestä näissäkään vaaleissa ja tulevana kautena hyvinvointi ei saisi olla kaupan. Eli millä tavalla kuntatyö pidetään kilpailukykyisenä ja millä tavalla kuntapalveluja uudistetaan niin, että kansalaiset, jotka luottaa julkiseen työhön, myös sitten jatkossa voivat näin tehdä. Ja sitten naisemme pohjoisesta, Kittilän kunnanjohtaja Anna Mäkelä. Kuntauudistuksessa pitää ottaa huomioon alueiden erityispiirteet ja kysynkin, että onko 200 kilometriä kohtuullinen matka terveyskeskukseen. Sitten Sami Hulkko, Punkaharjun kunnanjohtaja. Kysyisin, että eikö olisi tarpeen tässä kuntarakenneuudistuksen tiimellyksessä selvittää myös, millä tavalla kuntien päätöksenteko ja johtamisjärjestelmät voidaan päivittää ja modernisoida 2020. Nämä on hyviä kysymyksiä. Tulee ihan mieli kysyä jo heti vastakommenttia, mutta käydään nyt kierros läpi. Siellä on oikeastaan meidän isäntämme, eli Salon kaupunginjohtaja Antti Rantakokko. Antti Rantakokko, tänään saatte olla vieraille vähän epäkohteliaskin. Eli millä te haastatte poliitikot tänään? No, poliitikot ja hallituspuolueet, niin miten järjestätte kunnille joustoa päätöksentekoon ja työsuhdeturvaan? Että tällä hetkellä tuntuu vähän hankalalta ainakin meidän tilanteessa, että on jopa tämmöinen minusta järjetön 5 vuoden työsuhdeturva. Älkää tehkö tätä. Ja sitten Jenni Airaksinen Tampereen yliopistosta. No, mua kiinnostaisi kommentit siitä, että mitenkä ajattelette, että hoidetaan suhde kukoistavaan kansalaisyhteiskuntaan. No niin. Ja viimeisimpänä emeritusprofessori Pentti Meklin, teillä on todella pitkä ura takana kaikissa kunta-asioissa. Mikä on nyt mielen päällä? No mielen päällä on se, että kun kuntauudistuksesta keskustellaan, näyttää siltä, että valtion päättäjillä on erilainen käsitys kuntien ongelmista kuin kunnilla itsellään. Eli kaipaisin näitä perusteluita, että mikä on se perustelu, minkä takia kuntia pitää uudistaa, ja sitten tämä ratkaisu, tuottaako se tämmöinen suurkuntamalli niin ratkaisun siihen ongelmaan, joka kunnilla on. Tämä voi oppositio vastata ja hallituspuolueet samalla tavalla. Toivotaan, että saatte kaikki hyviä vastauksia näihin teidän tärkeisiin ja mielenkiintoisiin kysymyksiin.
Me lähdetään nyt liikkeelle asialla, joka koskee, ihan varmasti se koskee kaikkia suomalaisia vauvasta vanhukseen. ...97-vuotias Sinikka Killinen on palannut takaisin sairaalaan kotiuttamisensa jälkeen. Hän oli sairaalahoidossa 5 viikkoa kaaduttuvan rollattorin kanssa ja murrettuaan lonkkansa. Mitä mieltä olitte siitä, että teidät kotiutettiin? No se oli aivan liian aikaista. Enhän mä en ollut kykeneminen liikkumaan edes, saati sitten asumaan yksinäni. Se oli aivan älytöntä. Miksi teidät kotiutettiin siinä kunnossa? Se oli joku semmoinen kunnianhimoinen projekti, että niin nopeasti saadaan hyvään kuntoon takaisin. Kun oli semmoinen paikka, jossa olisi yksi huone ja saisi aterioida tarpeensa mukaan, niin se olisi se toivepaikka. Sinikka Killinen ihmettelee hoitokotien ja palvelutalojen puutetta. Niin en käsitä. Luulisi, että niitä järjestettäisiin. Minkä tähden niitä on niin vähän? Vanhuksia on liikaa ja ne elää liian kauan ja ne on tiellä. Ovat tiellä. Surullista puhetta, mutta rouva ei taida olla yksin todellakaan Suomessa. Suuren sosiaali- ja terveysuudistuksen sen piti taata tasa-arvoiset palvelut kaikille kuntalaisille. Nythän osa pääsee lääkäriin heti, toiset joutuvat odottamaan viikkoja. Nyt pitkin viikkoa meille on tihkunut semmoista tietoa, että tämä työryhmä, joka piti tämän asian ratkaista, se on nyt niin riitainen kerta kaikkiaan, että voi käydä niin, että koko tämä mahtava sosiaali- ja terveyspalveluiden uudistus niin palaa lähtöruutuun. Jan Vapaavuori, mistä tässä nyt on kysymys? Siitä, että on kysymys erittäin vaikeasta asiasta. Tätä on tietenkin yritetty hoitaa jo vuosikymmeniä, ja jos se olisi ollut helposti hoidettavissa, niin se olisi ratkaistu jo monta kertaa sitten. Että tässäkin tapauksessa on kyse rouvasta, joka on siis murtanut lonkkansa, käynyt erikoissairaanhoidon puolella, sitten välillä ollut perusterveydenhuollon puolella, sitten välillä sosiaalitoimen asiakkaana, eli niin kuin monen eri hallintokunnan asiakkaana. Ja kysymys on siitä, että meidän pitäisi pystyä integroimaan nämä sillä lailla, että ne toimivat keskenään yhteen. Mutta ja se on erittäin vaikea haaste, ja se on erittäin vaikea haaste niin kuin erityyppisissä, eri kokoisissa kunnissa. Rouva on päälle 90, melkein 100-vuotias. Häntä ei varmastikaan kiinnosta, että millaista laatikkoleikkiä hallitus leikkii vuosikymmeniä. Että mikä tässä kestää? Ja nytkin tänään kerrotaan, että riita on niin kova, että selvitysmiehet lähtevät kuntiin seuraavaksi. Se on uusi asia tänään, patistelemaan kuntia. Tässä on varmaan suurin ongelma on se, että varsin pieni kunta pystyy vielä hoitamaan esimerkiksi sosiaalitointa ja tuomaan kotiapua vanhuksen kotiin. Sitten tarvitaan ehkä pikkasen isompi kunta, joka pystyy hoitamaan perusterveydenhuollon, vaikkapa terveyskeskuksen ja siihen liittyvää vaikka kuntoutustoimintaa. Mutta sitten tarvitaan taas pikkasen isompi yksikkö, jolla on mahdollisuus hoitaa sairaalaa ja lonkkaleikkauksia. Ja se, että nämä kaikki saadaan toimimaan yhteen, on erittäin vaikea haaste, varsinkin pienemmissä suomalaisissa kunnissa, missä ei ole eväitä itse hoitaa koko ketjua. Kyllä varmasti. Ja pysytään tässä asiassa nyt, tässä päivän asiassa, että työryhmä, joka piti ratkaista tämän kaikkien Suomen kuntalaisten puolesta, on niin riitainen, että siellä on jo ihmiset kerta kaikkiaan vuotavat jo semmoisia tietoja, että kohta pannaan pillit pussiin ja nyt selvitysmiehet lähtevät kuntiin. Niin Pirkko Ruohonen-Lerner, mitä ajattelet tästä? Tilanne on nyt? Vaikuttaa siltä, että hallitus on haukannut liian ison palasen ja nyt meinaa tukehtua siihen. On lähdetty näitä suurkuntahankkeita viemään eteenpäin ilman sen kummempia käytännön suunnitelmia. Samaten tämä sosiaali- ja terveyspuolen uudistus. Ryhdytään tekemään kaikkien aikojen suurinta uudistusta ilman, että on kunnolla paneuduttu siihen asiaan. Et ensin on päämäärä 70 kuntaa ja suuri uudistus sosiaali- ja terveyspuolella, ja sitten ei ole kuitenkaan pohdittu, mitä siitä seuraa. Eli liian monta suurta uudistusta päällekkäin. Kyllä. Sami Sulkko,
Otetaan tähän vähän lisää konkretiaa. Te olette siis Punkaharjun kunnanjohtaja. Minkälaisia käytännön ongelmia teillä tällä hetkellä asukkaat kohtaavat tässä terveyshuollossa? Ongelmat liittyy juuri näihin rakenteisiin, eli eri toimijat järjestää eri palvelut ja meillä on aivan liian pieni sairaanhoitopiiri ja nähdään, että väestörakenne haaste johtaa erittäin merkittävään vanhuspalvelujen kasvuun tulevaisuudessa ja nykyisillä rakenteilla siihen ei pystytä vastaamaan, vaan tarvitaan ennakoivia oikea-aikaisia muutoksia oma-aloitteisestikin jo ennen mitään valtion ohjaustoimenpiteitä. No miltä se kunnanjohtajan korviin kuulostaa nyt, että tämä työryhmä on oikeastaan lähtöruudussa, näin sieltä kuiskitaan? No se on vakava juttu, koska tämä terveydenhuollon kysymys on nimenomaan se iso asia, pullonkaula täällä koko kuntarakennekeskustelun taustalla, ja pidän erittäin pahana sitä, jos terveydenhuollon tarkastelu viedään peruskuntatasolta pois johonkin muualle. Tarkoitan siis perusterveydenhuoltoa ja vanhustenhoitoa ja sosiaalipalveluja. Yritetään nyt saada jonkinnäköisiä ratkaisuja tähän asiaan. Siellä Kimmo Tiilikainen nostaa kättä ja te saattekin tulla tänne. Otetaan tähän saman tien pieni väittely. Kimmo Tiilikainen, tervetuloa. Täällä on väittelypöytä. Ja otetaan siihen vastaan hallituksen mies, kristillisdemokraattien kansanedustaja Sauli Ahvenjärvi. Ja väitellään nyt, tai te saatte väitellä aika lailla konkreettisesta asiasta. Pidetään mielessä tuo vanha rouva tuossa, joka sanoi, että heitä ei arvosteta, he ovat pelkästään rasite. Millä tavalla te ratkaisitte tämän ongelman, millä tavalla saataisiin tasa-arvoiset sairaalapalvelut, sairaanhoitopalvelut kaikille suomalaisille, kaikkialle Suomeen? Aika alkaa nyt, ja Sauli Ahvenjärvi aloittaa. 2 minuuttia, alkaa. No. Kyllä ensimmäinen asia on se, että nämä palvelut tuotetaan riittävän isoissa yksiköissä, kokonaisuuksissa. Et meillä on sellaiset hartiat, että nämä palvelut toimii. Ja toinen on se, juuri mihin Vapaavuori viittasi, että nämä rajapinnat pitäisi poistaa. Tai ne esteet, siirtymät portaalta toiselle. Ja tähän ihan konkreettisena esimerkkinä nostan kotikuntani Rauman, jossa on perustettu tällainen Medirauma-nimeä kantava yksikkö, jossa muuten Salosta kotoisin olevan entisen kaupunginjohtajan johdolla, ja siinä perusterveydenhuolto, erikoissairaanhoidon perustaso ja sosiaalitoimi pannaan yhteen, ja uskomme, että tällä konseptilla homma toimii. Ja toinen on tietysti valinnanvapaus. Meidän täytyy päästä semmoiseen järjestelmään, jossa Sauli, hyvä, kansalainen voi itse valita, mistä hänen palvelunsa hakee. Kauniita periaatteita, harmi, että hallituspuolueet eivät tee niin. Keskusta on juuri tänään esittänyt, että terveyspalveluiden varmistaminen kaikille suomalaisille asuinpaikasta riippumatta on ratkaistavissa, kun kootaan ne voimat esimerkiksi maakunnittain yhteen. Kunnat tekemään yhteistyötä terveyspalveluiden järjestämisessä maakunnittain. Tässä on kansalaisen kannalta se etu, että poistetaan ne raja-aidat perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon väliltä. Lääkäriin on päästävä, siitä on päästävä sitten jatkotoimenpiteisiin kuntoutuksen kautta terveenä kotiin. Tavoite näin sen täytyy oikea, ihmisen kannalta toimia. Tavoite on oikea, mutta se tapa, millä tätä hallinnoidaan, niin siinä on iso ero. Nimittäin, no, te ette nyt hallinnoi sitä millään tavalla, tämän koska toiminnan rahoitus ja suurkuntahankkeeseen. Sen toiminnan rahoitus ja sitten tämän palvelun käyttö, se pitää olla samassa organisaatiossa. Siitä ei tule mitään, niin kuin meillä tällä hetkellä on sairaanhoitopiirit, jotka järjestää tätä palvelua ja kunnat maksavat. Ja sieltä sitten tulee lasku toteutetusta tehdystä. Hallitus on nyt 1,5 vuotta kahden ministerin ja koko hallituksen voimin yrittänyt ratkaista terveysuudistusta. Ja tänään on kuultu, että ei siitä taida tulla mitään. Kiitos, hyvät maakunnallinen herrat. Malli ja homma toimii. No niin, kiitos, voitte palata paikallenne. Maakunnallinen malli ja homma toimii. Mitä sanoo SDP:n Antti Lindtman? No, ensinnäkin, jos ajatellaan tätä rouvan tapausta, niin jos hänelle olisi tehty palvelusuunnitelma, jos hänellä olisi yksi vastuu työntekijä, joka koordinoisi tämän rouvan palveluja, niin varmasti tilanne ei olisi toinen. Nyt se tulee ensi kesänä, kun SDPn pitkäaikainen unelma, vanhuspalvelulaki, vihdoin tulee voimaan. Näin sanat muuttuvat teoksi. Mutta mitä tulee tähän maakuntamalliin, niin nythän, kun keskusta on puhunut näistä suurkunnista, niin nythän tässä vasta pomppasi, kun keskusta nyt ilmoittaa, että heille riittää 20 suurkuntaa, joita maakunniksi kutsutaan. Te olette mainostaneet Etelä-Karjalan mallia. Mitä tapahtui siellä esimerkiksi teidän omassa kunnassa? Kun menitte siihen, lähti röntgen,
lähti hammashuolto, ja maanantaina hyväksyitte, tuli kuin Manulle illallinen yli 1 000 000 euron lisälasku, ettekä voineet vaikuttaa. Tätäkö te haluatte? Antti, hyvä, Vantaan asiat yhtä hyvin nimittäin. Se on sillä tavalla, että keskustan malli säilyttää kuntien itsenäisyyden ja kunnat yhteistyössä voivat riittävän laajalla alueella järjestää nuo palvelut. Kunnille jää kaikki muut ihmisten asuinviihtyvyyteen, päivähoitoon, kouluun liittyvät palvelut edelleen, vaikka ja terveyspalvelut eli nostetaan sinne. Hyvät herrat, annetaan puheenvuoro välillä muille. Lähtee. Risto Kalliorinne Vasemmistoliitosta. Niin, Kimmo, hyvä. Minusta kuulostaa siltä, että keskusta rakastaa hallintoa. Ei vaan palveluita. Te haluatte tehdä lisää hallintoa maakuntatasolle, te haluatte rakentaa sinne kokonaan uusia organisaatioita. Kaikki entiset organisaatiot jää, niihin kaikkiin jää hallintoja. Kyllä vasemmiston mielestä täytyy rakastaa palveluja eikä hallintoa. Tuohon on pakko vastata, että juuri haluamme varmistaa ne palvelut. Te haluatte romuttaa toimivia yksiköitä. Tässä on, nyt käydään monella tasolla tätä keskustelua, otetaan myös tätä kuntauudistus. Tähän Salon kaupunginjohtaja Antti Rantakokko, mitä tapahtuu, jos tämä sote-uudistus, eli sosiaali- ja terveysuudistus nyt kaatuu, niin miten se vaikuttaa tähän kuntauudistushankkeeseen? Ihan olennainen osa koko tätä kuntauudistushanketta. Ja taas minusta lähtökohta on se vahva, elinvoimainen peruskunta. Anteeksi, aloittakaa siitä uudestaan ja ottakaa mikrofoniin, niin kaikki kuulevat. Niin. Ihan alusta. Lähtökohtana niin kuntauudistuksessa niin vahva, elinvoimainen peruskunta, joka hoitaa ne tehtävät. Jos kunta ei hoida, sosiaali- ja terveystoimi on ihan olennainen osa tätä asiaa. Jos kunta ei näitä asioita hoida, se on kuntakilpenä ja minusta siinä oli mitään järkeä. Ja toinen puoli on tietysti se, että mikä on se välitaso. Ja taas siinä minusta, tässä kun käydään sitä keskustelua, niin ei ole syytä viedä sitä taas, että se on yhden maakunnan kunnan harteilla. Mutta Rantakokko, kun tuntuu siltä, että valtakunnan päättäjille tämä ei ole ollenkaan selvää. Tämä asia ei ole selvä. Siitä riidellään edelleen ja nyt taas on pattitilanne jälleen kerran. Niin onko tämä siis kunnissa tämä asia selvä? Miten tämä pitäisi hoitaa? No, minä olen seutukaupunkiverkoston puheenjohtaja, jossa on 50 kuntaa ja meillä on lähes yhteinen kannanotto tähän asiaan. Ja me lähdemme siitä, että vahva elinvoimainen peruskunta on se, joka on tässä rakenteessa mukana ja me ajamme tämän suuntaista linjaa. Jan Vapaavuori, täällä kaupunginjohtaja sanoi, että jopa koko kuntauudistus uhkaa tässä vähän mennä mullin mallin, tai siis suoraan sanottuna ei onnistu, jos tämä sote-uudistus ei onnistu. Miten vastaatte, olette kuitenkin hallituksessa? Ensinnäkin minusta on hienoa, että kaksi kunnanjohtajaa on täällä käyttänyt puheenvuoroja. Molemmat puhuu hyvin lämpimästi vahvasta peruskunnasta. Toiseksi haluaisin sanoa, että ei se kaadu. Kyllä se uudistus sieltä tulee ja kyllä se toteutetaan. Kolmanneksi haluaisin sanoa Kimmo Tiilikaiselle, että jos se olisi ollut oikeasti hirveän helppoa, niin kyllä se olisi tehty niinä 8 vuotena, kun meillä oli keskustalainen pääministeri ja keskustalainen kuntaministeri tässä maassa. Että kysymys on oikeasti niin kuin erittäin vaikeista ja hankalista asioista. Meidän pitää muistaa, että tässä on hyvin vaikea niin kuin periaatteellinen ristiriita siinä, että meillä lähtökohtaisesti perustuslakia myöten lähdetään siitä, että meillä pitäisi olla yhdenvertaiset, tasavertaiset palvelut kaikkialla Suomessa. Ja samaan aikaan meillä on kunnallinen itsehallinto. Ja nämä on vähän ristiriidassa keskenään. Et silloin, kun meillä on oikeasti sellaisia kuntia, joilla ei vain niin kuin rahkeet riitä, niin he eivät pysty tuottamaan samanlaisia palveluja kuin pikkasen vahvemmat kunnat. Tämä selvä, pidetään ja tiivinä. Kuntauudistus lähtee liikkeelle siitä, että kaikilla kunnilla olisi mahdollisuus hoitaa nämä asiat. Tämä kävi selväksi. Jenni Airattinen ja sitten Mikaela Nylander. Mun mielestä tässä keskustelussa nyt ongelmana se, että on hirvittävän helppo olla yhtä mieltä siitä, että me halutaan vahva peruskunta. Mä en ole koskaan kuullut, ei Kimmo Tiilikainen mun mielestä sanonut, että mä haluan heikon peruskunnan. Mutta ongelma tulee siitä, että mitä me ajatellaan sillä vahvalla peruskunnalla. Osa porukasta ajattelee niin, että vahva peruskunta on semmoinen, joka on luonteva paikallisyhteisö, minkä mä ymmärrän niin kuin keskustan kunnallisvaaliohjelmasta. Ja nyt taas mun niin kuin käsitykseni mukaan ongelma on se, jos me redusoidaan meidän kunnallinen rakenne pelkästään sote-palveluiden tuottamiseen. Sillä on hirvittävän monta muutakin tehtävää, jotka täytyy pitää tässä keskustelussa jotenkin mukana. Juuri näin. Kyllähän se on näin, että kuntarakennelaki tulee ennen vaaleja. Ja siitä lähdemme, koska meidän mielestämme ja varmasti kaikkien mielestä se on erittäin tärkeää, että kuntavaalien alla käydään sitä oikean tyyppistä keskustelua. Ja silloin me tarvitaan tätä kuntarakennelakia, jotta jokainen kuntalainen, kuntapäättäjä tietää, mistä puhutaan. Ja siihen kuuluu sote-uudistus,
Ja mä oon aivan vakuuttunut siitä, että hallituksen tavoitteena, ja tulemme pääsemään siihen, että ennen kuntavaaleja meillä on kuntarakennelaki, mihin sisältyy tämä sote-uudistuskin. Koska silloin päästään puhumaan oikeista asioista. Mutta sitten tähän, että sehän ei jää tähän kuntarakennelakiin. Että jos ajatellaan tällaista, että mikä on luonteva kunta ja millainen se tulisi olla, niin meillähän on tulossa esimerkiksi kuntalain uudistus, missä todella pitää pohtia tätä, että miten voidaan toteuttaa uuden tyyppistä demokratiaa, kun meillä on uusia laajempia kuntakokonaisuuksia. Että tähän kuuluu aika monta palaa tähän uudistukseen. Ihan suora vastaus. Antti, joo, oli hyvä. Joo, eli ihan suora vastaus. Kaksi erittäin merkittävää kriteeriä. Ensinnäkin on se, että kunnalle jää näiden lakisääteisten palvelujen lisäksi voimavaroja kehittää sitä kunnan elinvoimaa, uutta työtä ja toisaalta pitää huolta työllisyydestä. Tämä on yksi. Ja toinen on sitten se, että kunta ei voi olla ainoastaan maksukonttori. Kunnalla pitää olla riittävän isot hartiat, että myös omaa toimintaa, julkista palvelutuotantoa, jota suomalaiset tukee, niin pidetään. Tänään Tohmajärvellä keskustan johdolla on ulkoistettu koko Tohmajärven sosiaali- ja terveystoimi kansainvälisen pääomasijoittajan haltuun. Tietääkö kansainvälinen sijoittaja, että missä se Tohmajärvi edes ole, on. Tämä on aika häpeällistä. Kysyä. Tästä puhutaan tänä iltana hyvinkin tarkasti. Tässä on nyt menty jo, tässä on menty niin syvälle jo tähän itse kuntaliitosasiaan, niin kun ollaan täällä Salossa, niin otetaan tämä Salon esimerkki. Täällä on tehty Suomen toistaiseksi suurin kuntaliitos. Vuonna 2009 9 ympäröivää kuntaa liittyi Saloon. Antti Rantakokko, kaupunginjohtaja. Ei. Ei kun ne. 10. 10. No niin, 900 vielä enemmän. 900 vain 10. Täyskymppi. Antti Rantakokko, te olette sanonut, että täällä Salossa voidaan nyt keskittyä olennaiseen, kun kuntaliitos on ohi. Mitä tarkoitatte? No, meidän tilanteessa tietysti nyt, kun meillä on tämä rakennemuutos tosi voimakas, ja me olemme menettäneet työpaikkoja. Meidän ei tarvitse tässä vaiheessa keskustella kuntien kanssa kuntaliitosasioista. Meillä on se rakenne saatu valmiiksi. Me voimme keskittyä nyt meidän suurimpiin ongelmiin, eli uusien työpaikkojen luomiseen ja talouden tasapainottamiseen. Ja onneksi meillä on tehty nämä päätökset aikaisemmin ja saatu tämä asia kasaan. Tätä tarkoitan tällä. Miten luulette, että tämä tuntuu kuntalaisen elämässä? Että onko elämä helpompaa kuntalaiselle nyt tässä suurkunnassa? No, osin on, osin ei. Ja tietysti lähtökohta on se, että silloin kun kootaan voimavaroja, kootaan hallintoa, niin joissakin asioissa, yleensäkin tässä liitoskeskustelussa, minusta ei olla rehellisiä, jos me ei puhuta myös sitä, että voimavaroja kootaan. Jos halutaan saada säästöjä aikaan, silloin pitää tehdä myös rakenteellisia ratkaisuja. Näitä on jouduttu tekemään, ja kaikki ratkaisut eivät johdu kuntaliitoksesta, meidän taloudesta, mutta se on yksi osa. Hallinnon keventäminen on yksi osa. Hyvä yleisö, että onko se elämä nyt helpompaa tämän kuntaliitoksen jälkeen? Joo vai ei? Mitä? Joo vai ei? Kyllä oli soraääni, aika monta soraääntä. Siitä päästään tähän Lantin toiseen puoleen todellakin. Täällä Salossakin suurkuntaan liittyy pieni Särkisalo. Se taisteli koko viime syksyn vanhainkotinsa puolesta. Ja tämä kunnostettu, käsittääkseni oikein kaunis merenrantatalo, niin se pantiin kiinni ja vanhukset siirrettiin Perniöön isompaan yksikköön. Rantakokko, näinkö tässä suuressa ja mahtavassa Salossa nyt kohdellaan vanhuksia, Särkisalon vanhuksia? Jokainen vanhus on saanut hyvän hoitopaikan. Ja toimipiste on koottu yhteen, mutta se oli pieni yksikkö. Ja myös sitten meillähän rakennettiin Tiipilän koti ja rakennettiin palveluita. Kukaan ei ole menettänyt palveluita, se on koottu eri pisteisiin. Mutta te määrittelitte itse kuitenkin sen, että mikä on se hyvä hoitopaikka. No, kysyttiinko vanhuksilta mielestä? Kyllä siellä keskustelua käytiin, mutta värikästä se oli. Epäilemättä. Onko, tuossa meillä oli aikaisemmin oli tuo vanha rouva, joka sanoi, että häntä ei hänen mielestään ole kuunneltu, niin kuuntelitteko te silloin näitä Särkisalon vanhuksia? Kävittekö siellä heidän kanssaan puhumassa? Vanhuksia tai Särkisalon kyläläisten Särkisalon yhteisössä käytiin ja oli varmasti viime syksyn kuumin keskustelu. Ja onko heiltä nyt kysytty, että miten he viihtyvät uudessa vanhusten hoitolaitoksessa? No,
potilaiden kokemukset on ollut, mutta tietysti kuntalaisissa, niin tämä on jättänyt pienen haavankin myös. Se on ihan totta. Jenni niin. Airaksinen, haluatte kommentoida? Joo, tämä Särkisalo-keis on hyvin tyypillinen tähän kuntaliitosprosesseihin liittyvä tämmöinen tapahtumaketju, joka osin liittyy tähän vapaaehtoiseen kuntamuutokseen ja sen dynamiikkaan sen takia, että silloin kun, ja itse asiassa tässä juontajalle sanoisin pienen vinkin, että kunnathan eivät täällä liittyneet Saloon, vaan kunnat yhdessä perustivat uuden kunnan, mikä on retorisesti hirvittävä eri asia. No. Mä olen käynyt täällä. Oikein hyvä. Jenni Airaksinen, oikein hyviä pointteja, mutta tuntuuko se siltä, tämä kysymys on nyt kaikille, että nämä reunuskunnat, että reuna-alueet näivettyvät näissä suurkunnissa, että nytkin puhutaan juuri siitä, että liityttiin Saloon. Pentti Meklin, siitä vielä asiantuntijan kommentteja, kun päästään poliitikot ääneen. Hyvä. Joo, tätä on jonkin verran tutkittu ja kuntaliitoksissa, niin jos ajatellaan koulupalveluja, niin ei huomata minkäänlaista eroa oikeastaan, niin kuntaliitoskuntien, ei-kuntaliitoskuntien välillä. Eli jos on lapsia, on kouluja, jos ei ole lapsia, ei ole kouluja. Ja samantyyppinen linja on kyllä niin myös sosiaali- ja terveyspalveluissa silloin heti kuntaliitoksen jälkeen, mutta sitten kun pitemmällä aikavälillä mennään, niin siellä näyttää olla sellainen piirre, että syrjäseudut jää niin kuin kehittämättä, että ne jää kehityksen jäljiltä, sinne ei niin kuin uutta luoda. Vihreiden Satu Hassi suoraan Brysselistä. Itse asiassa suoraan Tampereelta, mutta tämä Mikaela Nylanderin esille ottama demokratian kehittäminen on nyt tässä keskustelussa jäänyt paljolti unohtumaan. Sehän on tosiasia, että kutsutaan sitä sitten seutuhallinnoksi tai suureksi uudeksi kunnaksi, mikä tahansa on se nimitys, niin helposti syntyy etäisyyttä ihmisten ja päätöksenteon välille. Ja sen takia, jos kuntia suurennetaan tai tehdään tällaista seutuhallintoa, joka vastaa koko terveydenhoidosta niin, että ihmisiä esimerkiksi pallotella tämmöisen keinotekoisen kustannussäästön takia erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhoidon välillä, niin tarvitaan myös sitten tällainen kaupungin osa tai kunnan osa tai kylähallinto. Esimerkiksi Tukholmassa on 14 kaupungin osa lautakuntaa, jotka järjestää ne paikalliset palvelut, paikalliset terveyskeskukset, koulut ja niin poispäin. Että jos järjestämisvastuu tapahtuu suuremmissa yksiköissä, niin ei sen tarvitse tarkoittaa sitä, että koko päätöksen, eikä sen pidä tarkoittaa sitä, että koko päätöksenteko lähipalveluista kaikkoa ihmisistä. Ja toki on mahdollista järjestää erilaisia, mistä on hyviä kokemuksia, esimerkiksi Ylöjärvellä ja Lahdessa tällaisia terveyskioskeja, matalan kynnyksen palvelupisteitä. Tampereella aloittaa ihan lähipäivinä tällainen terveysnysse, joka tuo palveluita lähemmäs kuntalaisia. Terveysnysse, se oli uusi termi tänään. Se on Tampereella. Terveysnysse. Nysse tulee, eli nysse tulee. Ja nyt tulee Mikaela Nylander, olkaa hyvä. Kiitos. Mun mielestä se on erittäin tärkeää pitää mielessä nyt, että nyt kun pallo siirretään pikkuhiljaa kuntakentälle. Tämä koko kuntarakenne, uudistus ja myös sote-uudistus, sehän on demokraattinen prosessi, missä käydään vuorovaikutusta hallituksen ja kuntakentän välillä. No missä saa tapella vapaasti? No saa myös keskustella syvästi ja hartaasti, no niin. Mutta kuitenkin, että nyt kun käydään läpi nämä selvitykset alueittain, niin siinä on erittäin tärkeää pitää mielessä just tämä, että otetaan kuntalaiset mukaan näihin selvityksiin, että he saavat antaa palautetta, että minkälaista palvelua he toivovat, koska nämä selvitykset eivät saa olla sellaisia, että puhutaan just näistä, mitä me rakastamme poliitikkoja, että näitä hallinnon rajoja, vaan siinä pitäisi oikeasti puhua palveluista. Ja silloin tarvitaan myös, että kuntalaiset osallistuvat näihin selvityksiin. Ja, no niin, ja palvelujen suunnittelu. Anna Mäkelä, Kittilän kunnanjohtaja, siinä Mikaela Nylander sanoi, että tämä on demokraattinen prosessi nyt tämä kuntauudistus. Mitä vastaatte? No mä en oikeastaan halua puhua demokratiasta, päätöksenteosta, hallintomalleista, maakuntamalleista tai muusta. Mä haluan puhua palveluista ja rahasta, jolla tätä kuntauudistusta on perusteltu.
Tilanteessa, jossa meillä on kasvava kunta, minun pitäisi löytää rahaa koulujen ja päiväkotien rakentamiseen, kehittää kunnan organisaatiota. Minun pitää tehdä kuntaliitosselvitys siitä, että synnytetään kunta, jonka etelärajalta pohjoisrajalle on 380 kilometriä. Eli pistetään vähän niin kuin yhteen Helsinki, Turku, Tampere, Salo, Jyväskylä, Särkisalo, mitä tässä nyt näitä kuntia on tässä välillä. Kaikki samaan pakettiin. Alueella on 4 terveyskeskusta. Jos halutaan saada säästöjä, minun pitäisi lakkauttaa joku niistä terveyskeskusta, ehkä pari päiväkotia. Näinkö tämä on ajateltu? Näinkö tämä, mitä vastaa Jan Vapaavuori? Mutta jokaiselle on itsestään selvää, että Lapissa tilanne on ihan erityyppinen kuin missään muualla Suomessa. Ja toki meillä on jotain muitakin alueita, missä etäisyydet on joko kilometreissä mitattuna erittäin pitkiä, tai sitten vaikka saaristoisuuden takia, niin etäisyydet on muuten vaan hirveän pitkiä. Ja kyllä tämä on asia, joka on noterattu ihan hallitusohjelmaa myöten, että meillä on erilaisia alueita Suomessa, erilaisille alueille tarvitaan erilaisia ratkaisuja. Mutta vielä haluaisin sanoa sen, että se mitä Jenni Aareksinen tällä hetki sitten sanoi, niin musta se pitäisi ajaa uusintana joka päivä Ylen kanavilla. Että kyllä kyse on siitä, että meillä on onnistuneita kuntaliitoksia ja meillä on epäonnistuneita. Ja kysymys on silloin siitä, että mikä on tavoitetila. Luodaanko jotain kokonaan uutta vai koetaanko vain, että liitytään yhteen. Ja Salo on kuitenkin hyvä esimerkki siitä, että vaikka tässä kuntaliitoksessa on ollut paljon ongelmia ja murheita ja varmasti kestää pitkään ennen kuin ne kaikki saadaan hoidettua, niin se, että täällä on kuitenkin pyritty siihen, että tehdään jotain uutta, uudistutaan, otetaan tämä homma omiin käsiin, ei antauduta niin kuin ikäviä tosiasioita. Okei, Vapaavuori jää hylle vähäksi aikaa ja lyhyt kommentti. Vapaavuori sanoi, että kyllä Lappi on otettu ja erityispiirteet huomioon, mutta kuitenkin se on sieltä teidän butiikista tullut se kartta, jossa on se uusi kuntaehdotus 21 000 neliökilometriä. Se on oikeasti 400 kilometriä päästä päähän, että se on ilmeisesti sitä Lapin erityispiirteiden huomioonottamista. Niin, Anna Mäkelä puhuu kyllä asiaa, että valtiovarainministeri esittää, että Kittilä, Kolari, Muonio ja Enontekijä muodostaisivat yhden kunnan, mutta Anna Mäkelä, kun te periaatteessa kuitenkin ymmärrätte kuntaliitosten päälle, niin sanokaa vielä, että miksi te ette nyt halua tätä liitosta? Jos se liitos tuo säästöjä, niin toki silloin sen haluan, mutta sitten mietin niitä palveluita. Mitä säästöjä tulee siitä, jos me suljetaan, jostainhan täytyy sitten jotain lakkauttaa. Jos me suljetaan yksi päiväkoti ja lapsille tulee 100 kilometriä, vanhemmille tulee 100 kilometriä matkaa viedä omat lapset päiväkotiin, niin miten silloin saadaan arki sujumaan ja käydään töissä? Tai jos saadaan 10 hallintovirkamiestä pihalle noin 1000 hengen organisaatioista, niin ei ne ole kauhean merkittäviä ne säästöt ja välimatkat tulee asiakkaille hirvittävän pitkiksi. Tämä selvä, Lindman. No niin, joo, tässä ensinnäkin unohdetaan se kartta, vedetään vessasta alas. Onko se reilua äänestäjille? Kyllä on, koska kesäkuussa hallitus päätti sosiaalidemokraattien linjausten mukaisesti, että tämä tehdään kuntalähtöisesti niin, että kunnat itse saavat valita ne kumppaninsa, joiden kanssa selvitykset tehdään. Mutta sitten mitä tulee tähän uudistukseen, että miksi se tehdään, niin tässä meillä on nyt ehkä pikkasen eroa Jannen kanssa. Meille tämä ei ole säästöprojekti. Kuntauudistus on tasa-arvouudistus, joka tarkoittaa sitä, ei sitä, että mistä voidaan kuinka paljon säästää, vaan että miten voidaan turvata samantasoiset palvelut mummolle Pihtiputaalla Pitkospuiden takana tai sitten Espoossa. Tämä on tämän koko idea. Pentti Meklin, te olette tutkinut tätä, että syntyykö säästöjä näistä kuntaliitoksista, niin kertokaa nyt tutkijan auktoriteetilla. Aivan. Joo, näitä on tosiaan tutkittu jonkin verran, ja kun kuntaliitoksia tehdään, niin aluksi kustannukset tahtovat nousta. Eli tulee tämmöisiä fuusiokustannuksia, palkkoja harmonisoidaan, palveluja harmonisoidaan, johtajan palkat kohoavat, tietojärjestelmiä uusitaan, tehdään loppuvaiheen investointeja, on pitkä lista. Ja nämä hyödyt mahdollisesti tulee sitten pitemmällä aikavälillä. Ja näitä hyötyjä, niin mä kuvittelisin jossain Kittilässä, niin niitä on vähän vaikeampi niin kuin saada. Että nämä hyödyt niin varmaan tulee täällä, missä on väkeä paljon ja missä on kunnat suuria. Ja tässä mä toivisin osumatarkkuutta vähän, että nyt käydään liian yleisellä tasolla tämä keskustelu kaiken kaikkiaan. Että tämä alun perin lähti tavallaan siitä, että pitää niin sanottuja säästöjä saada, kestävyysvaje tulee ja niin edespäin, mutta nyt jotenkin se keskustelu ei vastaa siihen ongelmaan. Mutta uskotteko te, että säästöjä saadaan, jos nyt ollaan niin yleisellä tasolla? Aivan. Niin, hyvä. Sitten kommentti Kalliorinne ja Ruohonen Lerner ja sitten pieni kirjoitusharjoitus. Niin meidän täytyy tunnustaa tosiasiat ja yksi tosiasia on se, että ei maaseudun ongelmat alkanut viime kesänä, kun Kataisen hallitus aloitti toimintansa. Kyllähän maaseutumaisten kuntien
väestökato, väestön pakkautuminen kasvukeskuksiin, elinkeinoelämän keskittyminen tiettyihin keskuksiin. Se on jatkunut yli 20 vuotta. Ja sen seurauksena nyt vaan sitten yritetään taata palvelut sinne, missä huoltosuhde on huonoin, veroprosentti nousee liian korkeaksi ja on todellinen huoli, että miten ne ihmiset siellä ja iäkkäät ihmiset pärjää. Eli kyllä tämä on selkeästi tasa-arvoprojekti ja emme voida jättää ihmisiä tuolla maaseudulla yksin ja ei tämä ole ihan niin kuin viimeisen vuoden juttu. Mm. Niin tässähän on siis kyse, että Suomessa ei kunnissa riitä veronmaksajia maksamaan kaikkia niitä palveluita, mitä vanhukset ja alle kouluikäiset tai kouluikäiset tarvitsevat. Sauli Ahvenjärvi, vai ennen sitä Pirkko Ruohonen Lerner? Kiitoksia. Nythän tässä on sellainen tilanne, että todellisuudessa istuva hallitus on leikkaamassa 1,1 miljardia euroa hallituskauden aikana kunnilta rahaa. Ja samanaikaisesti hallitus liputtaa vanhuspalvelulain puolesta ja nuorisotakuun puolesta. Nyt oli jo tuoreita uutisia, että Oulussa on hyvin paljon nuoria työttömiä ja heidän kohdallaan tämä nuorisotakuu ei tule toimimaan, koska ei ole annettu rahaa riittävästi. Ja vanhuspalvelulakiin Suomen Kuntaliitto on ilmoittanut, että tarvitsisi 200 miljoonaa rahaa, mutta hallitus on antamassa 30 miljoonaa. Hallituksella on suuret puheet, jotka herättävät sitten uskoa ja toivoa kansalaisissa, että nuoret saavat työtä, koulutusta. Samanaikaisesti leikataan 6000 toisen asteen koulutuspaikkaa. Samaten vanhusten asiat hoidetaan kuntoon vanhuspalvelulailla. Omaishoitajien asiat hoidetaan eli kuntoon. Eli teorialla ja käytännöllä tässä on pientä ristiriitaa. Juuri näin, ettei anneta rahaa. Puheenvuoro hallituspuolueen edustajalle Sauli Ahvenjärvelle. Sitten eteenpäin. Joo, tässä äsken peräänkuulutettiin näitä perusteluja. Ja totta kai aina pitää olla perustelu silloin, kun Kuntaliitosta lähdetään tekemään. Ja se on nyt oikeastaan makuasia, että puhutaanko säästöistä vai puhutaanko tasa-arvosta. Joka tapauksessa osa kunnista on siinä kunnossa, että ne ajaa ikään kuin seinään. Siellä veroprosentti nousee, velka kasvaa. Ja silloin kun liitytään isompaan kuntaan, jolla on harteita, niin silloin siellä laitamillakin voi olla, että joitakin palveluja joudutaan karsimaan, mutta verokuorma kevenee. Okei. Ja elämä tässä helpottuu. Anna Mäkelä sanoi äsken, että hän voisi suostua kuntaliitokseen, jos se toisi säästöjä, mutta hän ei taida siihen uskoa. Ja Suomessahan nyt lähdetään siitä, ihan niin kuin Jenni Aireksinen sanoi, että tämä vahva peruskuntakäsitettä tässä hoitaa, niin lähdetään nyt vähän vielä avaamaan sitä tarkemmin. Sehän on nyt ihmeellisesti, tai se ilmeisesti, joka tämän maan pelastaa. Niin poliitikot, te päättäjät sieltä eduskunnasta, kirjoittakaa sille paperille, joka teillä on semmoinen isompi paperi siellä alhaalla. Mikä on vahvan peruskunnan tärkein ominaisuus? Yksi ominaisuus. Mikä on vahvan peruskunnan tärkein ominaisuus? Yksi määritelmä, ja sitten nostatte sen nätisti pystyyn niin, että kamera pystyy sen poimimaan. Täällä haluavat myös asiantuntijat kirjoittaa, mutta te ette saa, te saatte sitten kommentoida, arvostella. Ehkä saatte ujutettua sen oman vaihtoehtona sitten siihen. Siellä tussit sauhuavat kovaa vauhtia. Tällä kertaa meillä vähän paksummat tussit ehkä. Saa sen tekstinkin hyvin näkyviin. Ja heti vaan ylös lappunen, niin päästään kertomaan, että mistä on kyse. No, niin siellä on pitkiä sanoja ihmiset nyt kirjoittaa. Mikaela Nylander, kuinka paljon sieltä tulee? No, niin. Mikaela Nylander sanoo, että palvelut ja elinvoimaa. Elinvoimaa. Joo. Ja sitten sanoo Risto Kalliorinne, demokratia ja palvelut. Pitäkää vaan laput näkyvillä. Tiilikainen, hyvät palvelut. Vahva talous, sanoo kokoomuksen Jan Vapaavuori. Sitten terve talous, tosta Sauli Ahvenjärvi, lähidemokratia, sanoo Satu Hassi, ja talous ja palvelut kunnossa, Pirkko Ruohonen Lerner. Ja turvaa palvelut. Turvaa palvelut. Vaikeinakin aikoina. Tärkein ominaisuus. No niin, sitten lähdetään sieltä Punkaharjulta liikkeelle. Miltä näyttivät hienot perustelut? No kaikki näyttää näistä tärkeitä, mutta tietenkin perusongelma syntyy nimenomaan siitä, että millä keinoin nuo tavoitteet voidaan saavuttaa. Ja sen takia pitäisin kyllä tärkeänä ja vastuullisena, että näin kuntavaalien alla Suomessa lähdettäisiin tekemään näitä vapaaehtoisia alueellisia kuntaliitosselvityksiä, jossa otettaisiin kantaa siihen, että millä edellytyksellä tai toimintamallilla voidaan turvata terve talous, riittävät palvelut ja nimenomaan vahva elinvoima ja elinkeinoelämän toimintaedellytykset erittäin haasteellisella
ja haasteellisella tavalla eriarvoistuvassa Suomessa, jos väestörakennetta tarkastellaan. Ja Jenni Airaksinen vielä, miltä näytti? Lukuun ottamatta Satu Hassia, niin mä sanoisin, että kyseessä on tämmöinen instrumentti. Mikrofoni käteen. Lukuun ottamatta Satu Hassia, mä sanoisin, että kaikilla muilla on tämmöinen instrumentaalinen, valtiolähtöinen kuntakäsitys, joka tietenkin johtaa siihen, että Jenni kannattaa uudistaa. Mitä te tarkoitatte tällä? Instrumentaalinen. Instrumentaalinen, valtiolähtöinen kuntakäsitys. Olette selvästi tutkija. Niin. Mä tarkoitan tällä sitä, että ikään kuin kunta on alisteinen esimerkiksi tälle palvelutehtävälle, jota nyt tällä hetkelläkin säädellään enenevässä määrin valtion taholta. Eli kunta nähdään palvelusatelliittina, joka hoitaa valtion sille määräämiä palveluita. Satu Hassin lähidemokratia taas on hyvin toisenlainen lähestymistapa. Se taas niin kuin pitää paikallishallintoa arvona itsessään sen takia, että se on paras tapa toteuttaa lähellä tapahtuvaa demokraattista kontrollia. Tuossa Sami Sulkko piti niin vahvan puheenvuoron kuntaliitosten puolesta, että kutsusin teidät nyt tänne kaksintaisteluun ja otetaan Pirkko Ruohonen Lerner perussuomalaisista tähän vastaan ja puhutaan siitä, että mitkä ovat nyt kuntaliitosten ne hyvät ja huonot puolet. Eli miksi niitä pitää vastustaa Pirkko Ruohonen Lerneriltä ja miksi niitä pitää kannattaa, Sami Sulkko? Teillä on 2 minuuttia aikaa ja annan ensimmäisen puheenvuoron Sami Sulkolle. Olkaa hyvä, aika alkaa nyt. Suomi on hyvin erilainen maa tai eriarvoinen maa eri osissa ja tällä hetkellä väestö ikääntyy ja isot ikäluokat eläköityy. Jos kuntaliitoksia tehdään oma-aloitteisesti, etupainotteisesti, jo nyt saavutetaan merkittävä päällekkäisyyksien poistaminen, tuottavuushyöty, pystytään mitoittamaan palvelurakenteet tulevan väestörakenteen haasteisiin ja ennen kaikkea pystytään luomaan edellytykset elinkeinoelämän sellaiselle kehitykselle, jolla eri alueet Suomessa voi kehittyä. Kaikilta osin se ei välttämättä tarkoita laajoja isoja kuntaliitoksia, mutta on vaikea kuvitella, että esimerkiksi näiden seutukeskusten ja aluekeskusten ympäröivät maaseutukunnat pystyisivät enää näillä talouden painelaskelmilla ja väestörakenneilla selviytymään tulevaisuudessa ilman kohtuutonta veroastetta. Ja Suomessa joka tapauksessa joudutaan kuntaliitosten lisäksikin selvittämään sitä, että mitkä palvelut ylipäätään on jatkossa kaikille ilmaisia ja mitkä eivät. Mutta en pidä hyvänä vaihtoehtona näitä maakuntamalleja ja vastaavia siitä syystä, että silloin tapahtuu eriytyminen ja kunnista tulee ompeluseura kuntia, ja jolla osalla on resursseja panostaa ja osalla ei kehittämiseen ja myöskin palvelujärjestelmien kehittämiseen. Riittävän iso kuntayksikkö tänä päivänä pystyy saamaan synergiahyödyt modernissa palvelutuotannossa, sähköisessä asioinnissa, tietoteknisissä ratkaisuissa ja valitettavasti pienet kunnat tänä päivänä on väliin. Hyvät ihmiset, tämä on väittely. Antakaa myös toisten puhua. Näin hallintobyrokraatti tietysti puhuu sieltä norsunluutornista kansalle, miten pitää tehdä. Mutta kun perussuomalaiset pohtivat näitä kuntaliitoksia, olemme sitä mieltä, että se täytyy lähteä vapaaehtoisuuden pohjalta. Eli kuntalaiset itse saavat osallistua neuvoa antavaan äänestykseen, jossa ratkaisevat sen, että haluavatko liittyä toiseen kuntaan. Ja ennen tätä äänestystä kuntalaisille täytyy rehellisesti kertoa ne seuraamukset. Sekä euroina että verbaalisesti kertoa myös sanoina se, että mitä siitä seuraa. Pirkko Ruohonen-Lerner, annoin nyt jo armon aikaa melkein puoli minuuttia. Tässä on semmoinen juttu, että väittelyssä täytyy ottaa välillä se toiselta se puheenvuoro. Kiitos tästä väittelystä. Se on. Saatte kohta jatkaa sitä. Meikä on. Kaksi minuuttia kaikille aikaa. Pirkko Ruohonen-Lerner, nyt menkää istumaan alas. Kohta tapellaan, ja nyt pitää rauhoittua. Okei, mutta eteenpäin, hyvät ihmiset, väittely alkaa tosissaan nyt. Ja tässä kuultiin, Sami Sulkko, sä oot todellinen kuntaliitosmies, pidit pitkän päätöksellisen puheen ja ei siinä mitään. Olessasi Sulkavan kunnanjohtaja, niin se yritit tätä samaa asiaa, se tyssäs se liitos silloin, mihin se tyssäs? Ja lyhyt vastaus. Poliittiseen päätöksentekoon se tyssäs. Toki Sulkavallakin on se tilanne, että Sulkava kuuluu niiden kuntien joukkoon Etelä-Savossa, joilla näiden valtion painelaskelmien perusteella ei ole tosiasiallisia edellytyksiä jatkaa
itsenäisenä, mutta sitähän voi toki jatkaa siihen asti, kun tase kestää. Joo, haluttomuuteen sanoit siinä, ja ennen kuin mennään eteenpäin, meillä on tulossa erittäin mielenkiintoinen esimerkki kohta kehiin, mutta kysymys kunnista vielä, että ovatko kunnat olleet myös haluttomia toisaalta itse ryhtyä toimenpiteisiin muutoksiin, nyt kun olisi pitänyt jo aikoa sitten hakea malleja, niin siellä vaan otetaan lisää velkaa ja odotellaan, että joku muu hoitaa asiat, niinkö? Mä vähän provosoin, mutta Jenni, mitä sanot? Oletko havainnut tämmöistä? No itse asiassa kyllä kunnat on nihkeitä muuttumaan, se on ihan tosiasia. Mutta osin mä kyllä väittäisin, että kunnan tehtävä on ollakin vähän nihkeä muuttumaan. Olisi huolestuttavaa, jos meidän kunnat ottaisi aina kaikki tämmöiset johtamisismit, jotka täällä menisi niin sekunnissa käyttöön. Ja jos yhtäkkiä tulisi semmoinen liikehdintä, että emme kuntia tarvita ollenkaan, niin kunnat vaan lakkaisivat olemasta. Pirkko Ruohonen Lernen, uskon, että teille jäi vielä jotain sanottavaa. Kuntaliitokset, niistä puhutaan paljon, että ne tuovat ajan myötä säästöjä ja hyvää ja kaunista kuntalaisille, mutta minulla on useampia esimerkkejä siitä, että mitä kuntaliitoksesta sitten myös pitkässä juoksussa seuraa. Eli siitä seuraa se, että veroprosentit nousevat, velka-aste kasvaa, palvelut heikkenee, kyläkoulut pannaan kiinni. Tämä on minun omalta kotipaikkakunnalta tämä esimerkki. Hallintovirkamiesten palkat nousevat, virat jaetaan poliittisten jäsenkirjojen perusteella, niin kuin Porvoossa ja lukuisissa muissa kaupungeissa on tapahtunut. Ja sen takia sitä johtamista ei saada hoidettua ammattitaidolla, kun siellä on poliittisin perustein valittuja ihmisiä kymmenittäin. Okei. Siinä organisaatiossa. Seuraavaa kuntaa ei voi ainakaan haluttomuudesta moittia. Se on yksi kunta, joka otti ohjakset omiin käsiinsä. Eikä valtiosta Rääkkylä välittänyt, nimittäin Rääkkylä, katsokaa. Piskuinen Rääkkylän kunta Pohjois-Karjalassa kohautti valtakuntaa ulkoistamalla lähes kaikki sosiaali- ja terveyspalvelunsa. Aiemmin Rääkkylä järjesti perusterveydenhuollon ja sosiaalihuollon yhteistyössä naapurikuntien kanssa. Se ei toiminut. Ensinnäkin täällä meillä kuin Rääkkylässä, jos milloin kävi luojan armosta joku pojankoltajainen taksilla Kuopiosta. Se oli tunnin puolitoista tässä. Mitä se tietää vuodeosastopotilaista plus tästä meistä? Joka päivä vaihtui uusi. Viitenä päivänä viikossa tilanne eri. Entä sulla mitään järkeä? Meidän oma lääkäri Hämäläinen kierteli tuolla Liperit, Savonlinnat, joka tunti kaikki nämä potilaat. Vaikka poliitikot paheksuivat Rääkkylän reseptiä sosiaali- ja terveyspalvelun ongelmiin, kuntalaiset ovat tyytyväisiä. Meillä nyt niin kuin Medvani, tämä yksityinen, mikä hoitaa, täydellinen. Lääkäri on, toinen on, eikä tarvitse jonottaa viikkoja. Kaikki ne peruspalvelut, mitkä rääkkyläläiset tarvitsevat, ne saavat tänä päivänä täällä omassa kunnassa lähipalveluina. No niin, puolitoista vuotta sitten todellakin Rääkkylän kunta sai tarpeekseen yhteistyöstä naapurikuntien kanssa, ja kas tuolla nähtiin tulos, ostettiin sosiaali- ja terveyspalvelut yksityiseltä, ja ainakin toistaiseksi vuosikulut ovat olleet 1 000 000 euroa liikelaitosaikaa vähemmän. 1 000 000 euroa vähemmän, se on valtava summa Rääkkylässäkin. Mitä ajattelette, kun katsoitte tätä esimerkkiä? Siellä on monella jo käsi pystyssä, ensin Satu Hassi ja sitten Antti Lindtman. Vihreiden mielestä tätä, että ulkoistetaanko vaikka ei, niin sitä pitää ajatella ei ideologisesti, vaan käytännöllisesti. Olennaista on se, että jos kunta ulkoistaa, niin taataan niiden palvelujen laatu. Ehkä Rääkkylässä on tässä onnistuttu, jos todella ihmiset on siihen tyytyväisiä, mutta mä korostaisin, että säästöjä voidaan saada muunkinlaisilla menetelmillä kuin niillä, mistä tässä on keskusteltu. Esimerkiksi Pirkanmaalla tiettyjen syöpätautien hoidossa, kun otettiin potilaat mukaan hoidon suunnitteluun, niin pystyttiin lyhentämään puoleen sairaalassa oloaikaa. Ja tämä on hyvä esimerkki siitä, että ihmislähtöisiin menetelmiin ottamalla ne varsinaiset päähenkilöt, eli ne ihmiset, jotka palvelua tarvitsee mukaan, voidaan saada myös säästöjä. Eli semmoinen
semmoinenkin ihmeellinen asia, että potilasta kuullaan. Niin. Tämä on hieno. Mutta Antti Lindman vielä. Lyhyen esimerkin. Joo, okay. Kuopiossa on laskettu, että kaupungin työntekijöiden työmatkapyöräily säästää 500 000 vuodessa terveyskuluissa. Et esimerkiksi pyörätiet ovat tapa säästää terveyskustannuksissa. Ennaltaehkäisyä. Lindman. No niin, tuttu paikka. Anopille terveisiä sinne Rääkkylä. Itse asiassa kävin tuossa terveyskeskuksessa viime kesänä, kun koira porasi käteen, niin kyllä sieltä sen Burana-resepti nyt tietysti sai siinä, missä jossain muuallakin, mutta kyllä se on, mä vähän pelkään, että tämä on niin kuin pilkillä ja laskisi alle lämmittää hetken. Jos nyt säästetään 1 000 000, niin entäs sitten, kun käy niin kuin Enonkoskelle, jossa Attendo ilmoitti, että vuodessa hinnat nousee 11%. Niin mä pelkään, että ei näitä kuntapalveluja, näitä ei tehdä kvartaalia tai 2 vuotta varten, näitä tehdään pitkällä tähtäimellä. Ja tämä herättää huolta, kun hinnat nousee, yritys, joka on käytännössä, saattaa olla monopolissa, kun lääkäri Hämäläinen jää eläkkeelle, mitä sitten, mistä sitten hoito? Ja tämä on keskeinen kysymys. Tämä on ideologinen kysymys myös, että kokonaan, se on se kunnan ydintoiminta ja sitä ei kannata luovuttaa kokonaan pois. Kiitoksia. Hanna Mäkelä, voisiko Kittilä ottaa esimerkkiä Rääkkylästä? Voisiko Kittilä ottaa esimerkkiä? Me ollaan onnellisessa asemassa. Meillä on kaikki lääkärivirat täynnä ja näin me saadaan terveydenhuolto pyörimään ihan omiin voimiin ja toimiin ja virkoihin on hakijoita. Et meillä ei ole sen tyyppisiä ongelmia kuin esimerkiksi Antti Lindmanin kotikaupungissa Vantaalla tai hallituspuolue Vapaavuoren kotikaupungissa Helsingissä. Mutta tuossa Rääkkylässä mies kertoi, että hän oli tyytymätön ennen kuin yksityistettiin, niin tiedättekö te, että kuinka tyytyväisiä siellä Kittilässä nyt ollaan palveluihin? No suhteellisen tyytyväisiä, niin kuin omien asiakastyytyväisyyskyselyiden mukaan, että en usko, että se tuottaako palvelun yksityinen tai julkinen vaikuttaa nyt ratkaisevasti siihen, että kuinka tyytyväisiä ollaan, vaan siihen, että miten hyvin se palvelu on johdettu ja tuotettu. No niin. Suomen Yrittäjien varatoimitusjohtaja Anssi Kujala ja Vasemmistoliiton varapuheenjohtaja Risto Kalliorinen, olkaa hyvä, tulkaa pöytään. Jatketaan tätä mielenkiintoista keskustelua yksityistämisestä vai ei, enemmän vai vähemmän yksityisiä palveluja kuntien terveydenhoitoon. Ja tästäkin on 2 minuuttia aikaa väitellä ja sanotaanko nyt näin, että Anssi Kujala saa aloittaa, enemmän vai vähemmän, olkaa niin hyvä. Vasemmistoliiton puheenjohtaja Paavo Arhinmäki eilen jälleen toisti teidän vanhaa ideologista ajattelua siitä, että mitään ei ulkoista saa ja kuntatyö on turvattava. Mä en oikein ymmärrä sitä, että minkä takia Vasemmistoliitto näkee sen niin, että mitään palveluita ei voi ostaa yksityisiltä tai että miksi ei voida antaa kuntalaisille vaihtoehtoja valinnanvapautta. Tällä hetkellä 10,5% sosiaali- ja terveyspalvelusta on yksityisten tuottama ja se on nähty jonkunlaisena peikkona teidän toimesta. Oletteko te valmiita lisäämään yksityisten palveluiden osuutta sillä perusteella, että me ikääntyvän väestön ja julkisen sektorin talouden... Saako jo vastata? Ettei niin kuin Pirkolla. Niin, ole hyvä. No, jos katsotaan Ruotsia, Ruotsissa on hyvin voimakkaasti yksityistetty palveluja viime vuosina. Mikä sen tulos on? Sen tulos on se, että EU-keskiarvon mukaan Ruotsissa palvelujen hinta on räjähtämässä käsiin. 10 vuotta sitten melkein EU-keskiarvossa. He olivat melkein EU-keskiarvossa. Nyt siellä on kolmanneksen kalliimmat hinnat kuin EU:ssa keskimäärin. Se johtuu siitä, että markkinoiden toimii, eli kuntapäättäjä ei osannut käyttää hankintoja sillä tavalla, että markkinoilla on erikokoisia yrityksiä, niin niitä pieniä kuin niitä suuriakin. Eli se on kyllä niin kuin ostajan ja kyllä myös yrittäjänkin yhteinen asia löytää tapa, jolla siellä on erilaisia vaihtoehtoja ja ei synny sitä pelättyä yksityistä monopolia. Nythän meillä käy näin niin, että suuret pääomafirmat ovat valtamassa markkinoita, voitot menee jonnekin yksityisille veroparatiisifirmoille, kansainväliset pääomasijoittajille. Ei ole tapahtumassa niin kuin äsken sanoin. Se on teidän päättäjien ratkaistava tämä, että syntyy aidosti markkina, jossa on myös niitä pieniä suomalaisia yrityksiä mukana. Ja me yrittäjät ollaan kyllä valmiita sitä keskustelua. Ja sitten nämä isot ostaa ne pienet yrittäjät pois. Taas ollaan pääomasijoittajia. Tämä kehitys Ruotsissa on todella vakavaa. Ruotsi on musta sieltä voidaan nähdä esimerkki, että aika hyvät julkinen herrat. Tämä oli hyvä väittely. Kiitos. Voitko mennä paikoillenne? Näin. Mitä mielipiteitä varmasti siellä ainakin kokoomuksen Jan Vapaavuori?
Mun mielestä on hirveän surullista, että Antti Litman näkee tänään valtavan ideologisena kysymyksenä. Kyllä mä näytän ihan samalla lailla kuin Satu Hassi, että se ei ole ideologinen kysymys, että kuka jonkun palvelun tuottaa, vaan se, että se on laadukasta, se on kustannusta, joka sitä ihmiset tykkää. Ja tämä Rääkkylänkin esimerkki muuten kertoo sen, että kuntalaiset tykkäävät ja sen lisäksi saadaan vielä lisäksi säästöjä. Meillä on oikeasti vielä Antti Litman 1,8 miljoonaa ihmistä Suomessa, jotka on yksityisen palveluksessa. Onko niin, että ne ei tee arvokasta työtä tällä yhteiskunnalla? Meille SDP:lle kaikki työ. Meille SDP:ssä kaikki työ on yhtä arvokasta. Tehtiin se julkisella tai tehtiin se yksityisellä. Ja kyllä julkinen palvelu voi täydentää ostamalla esimerkiksi kolmannelta sektorilta tai muualta, mutta raja menee siinä, että kun tulee firma, kansainvälisen pääomasijoittajan omistama, verorahoilla tekee tuloksen ja siirtää voitot muualle niin, että täällä jäädään nuolemaan näppejä. Nyt siirretään puheenvuoro. Tässä on hauska, että hallituskumppanit kistelevät, mutta sinne keskustaan. Saako repliikin tähän? Tässä on keskustan mielestä... Tässä on sillä annetaan ensin Kimmo Tiilikaisen. Sitten repliikin, joo. Niin, keskustan mielestä tietenkin julkiset palvelut on ne ensisijaisesti ja yksityisillä niitä täydennetään. Tästä ei todellakaan kannata lähteä tekemään ideologista kiistaa, niin kuin vasemmistopuolueet yrittää. Mutta meille tärkeää on se, että suomalaiset yrittäjät pärjää tässä kilpailussa. Ja nyt on sillä tavoin, aivan kuin tässä on jo vähän kuvattu, että ulkomaiset yritykset pärjää, koska ne pystyy siirtämään Suomessa tehdystä työstä ja tuloksesta rahat kassiin ja hissaamaan ne kevyemmän verotuksen maihin verotettavaksi. Ja tätä hallitus katsoo sivusta. Toimia siirtohinnoittelun ja korkokeinottelun kitkemiseksi. Keskusta esitti sitä jo viime syksynä, esitimme sitä myös jo hallituksessa ollessa, se ei silloin hallituskumppanille käynyt. Tehkää jotain, te vasta pakon edessä ei olette heränneet koko ongelman. Vihreiden Satu Hassi. Suomalaisille yrittäjille myös mahdollisuudet. Niin nyt. Teillä oli aikaa, vaikka kuinka kauan. Siellä suora haaste hallitukselle, niin vastaako hallituksen puolesta? Kun tässä on hehkutettu yksityisiä palveluja, niin todella joissakin tapauksissa ne voivat toimia oikein hyvin, mutta onhan se nyt myönnettävä, että ei kaikissa tapauksissa näin ole ollut Suomessakaan. Ja mielestäni tämä on nyt tulevien kuntapäättäjien tärkeä asia ottaa huomioon se, että näissä silloin kun yksityistetään ja teetetään ostopalveluina, niin silloin pitäisi kyllä siinä tavassa, millä kunta kilpailuttaja tämän hankinnan tekee, niin suosia sellaisia firmoja, jotka maksaa veronsa Suomeen. Muussa tapauksessa me osallistutaan meidän hyvinvointivaltion kuristamiseen hengiltä. Okei, okay. Tässä sitten, Nylander, sitten se luvattu kommentti Kujala. Okay. Mun mielestä tärkeintä on pitää mielessä se, että vastuu sekä laadusta että seurannasta säilyy aina kunnilla. Kyllä. Ja tämä, että tehdään yhteistyötä yksityisen sektorin kanssa, kolmannen sektorin kanssa, sehän luo valinnanvapautta kuntalaisille. Ja mä pidän sitä erittäin tärkeänä. Siinä, missä on järkevää ja tarkoituksenmukaista, niin tehdään se yhteistyö sekä yksityisen että kolmannen no missä sektorin kanssa. Se on konkreettinen kanssa. Esimerkki järkevää, niin millä tavalla? No siinä esimerkiksi mulla on kokemuksia siitä, että julkinen sektori ei pystynyt tuottamaan palveluita esimerkiksi mielenterveyskuntoutujille, mutta yhdistys pystyi tarjoamaan tällaista kokonaisvaltaista palvelukonseptia. Silloin tietysti kunnan on lähdettävä mukaan, koska se laajentaa sitä kunnan palvelutarjontaa ja kuntalainen ja se, joka tarvitsee sitä apua, hyötyy selvä. Siitä. Selvä, Kujala. Niin tässä on viime aikoina vähän liikaa syyllistetty näiden muutamien yrityksien esimerkkejä niiden konserniavustusten maksamisen takia suomalaisia pk-yrityksiä. Meillä on kuitenkin valtaosa sosiaali- ja terveysalan yrityksistä on suomalaisia ja toivotaan, että ne on jatkossakin suomalaisia. Oleellista, kuten Mikala sanoi, vaihtoehtoja valinnanvapautta kansalaisille niin, että kansalaiset itse valitsevat, mitä he haluaa käyttää. Miksi viranomaisen pitäisi liikaa valita asukkaiden puolesta. Ei me viranomaiset valita sitäkään, että missä kaupassa käydään. Lisää valinnanvapautta. Saanko mä tähän? Heittäisin tässä vaiheessa kysymyksen Jenni Airaksiselle. Palaisin tähän Rääkkylän esimerkkiin vielä. Te olette sanonut, että se Rääkkylän esimerkki on, täällä tulee taas tämmöinen tutkijoiden vaikea, ehkä vähän vaikea sana, kunnallisen itsehallinnon renesanssia. Niin mutta hienolta kuulostaa, hienolta kuulostaa, mutta mitä se tarkoittaa ja onko se siis hyvä asia?
No nyt kun tässä on puhuttu tästä vähän hämärästä käsitteestä vahva peruskunta tai elinvoimainen peruskunta, niin kyllähän Rääkkylä käytti vahvaa peruskunnan ominaisuutta. Irtaantui himmelistä, johon he ei kokeneet niin kuin olleensa tyytyväisiä, otti ohjat käsiinsä. Heillä oli armoton säkä, kun valtuuston puheenjohtaja oli sote-alan ammattilainen. Hän pystyi niin kuin poliittisesti käymään sen keskustelun. Ja itse asiassa, mitä Rääkkylä teki, niin he yhdistivät sote-palvelun ja kunnan elinvoiman. He näki, että keskustan asiointiliikenne, apteekki, jopa marketti olisi ollut vaarassa, jos se himmelin toteuttama kilpailutusuhka olisi toteutunut. Mikä kilpailu? Antti ja sitten Pirkko. Toinen tarina on tietysti se, että Rääkkylän kunnan talous oli vaikeuksissa ja siellä tarvittaisiin mahdollisesti isompia harteita. Ja sitten tuli iso firma, joka pystyi kynnysrahalla sanomaan, että me teemme tämän näin paljon halvemmalla. Kyllä se iso firma pystyy vähän aikaa tekemään tappioita. Mutta mitä tulee tähän Anssille, niin kukaan ei ole syyllistänyt suomalaisiin pieniin ja keskisuuriin yrityksiin. Vantaalla Demarit esimerkiksi teki sellaisen valtuustoaloitteen maanantaina, jossa nimenomaan esitettiin harkittavaksi, miten voidaan suosia pieniin keskisuuriin yrityksiin. Mutta kun Jan sanoi, että nämä ei liity toisiinsa, niin kun te Helsingissä ajatte tätä palveluhaastetta, eli kuka tahansa voisi tulla ja ilmoittaa, no niin, että ottaa palvelun, joka ajatetaan kitsaan. Silloin ei voi olla kontrolli, onko veroparatiisiyhtiö tai ei. Kiitoksia. Sitten Ruohonen Lerner lyhyesti. Kiitos. Siinä Rääkkylän tapauksessa huomattiin juuri, että kaikkein olennaisinta on se, että on ammattitaitoinen johto, joka osaa kilpailuttaa. Oli kysymys rakennusurakan kilpailuttamisesta, rakennustyön valvonnasta, työn vastaanottamisesta tai vastaavasti vaikka vanhuspalvelujen kilpailuttamisesta. Niin se on niin kuin monimutkainen prosessi ja siinä pitää olla huippuammattilaiset, jotka pärjäävät näiden yritysten lakimiesten kanssa, jotka aamusta iltaan työkseen tekevät näitä sopimuksia. Eli kilpailuttaminen pitää osata hoitaa, ja tätä osaamista ei ole kunnissa. Sen takia lopputuloksena on monesti juuri sellainen tilanne, että nämä suuryritykset pääsevät vedättämään kuntia, ja kunnat ovat sitten hölmössä asemassa, että heitä niin kuin viilataan suoraan sanoen linssiin, ja kuntalaiset maksavat sitten kovat hinnat. Kiitoksia. Siitä. Rääkkylässähän ei ole edes kilpailua. Toinen asia, mistä kunnat tai kuntalaiset maksavat, palataan nyt hetkeksi näihin kuntaliitoksiin, niin aluksi ei ollut. 5 vuoden irtisanomissuoja on kirjattu hallitusohjelmaan, ja se oli myös jo keskustalla heidän hallituksessaan mahdollisten kuntaliitosten yhteydessä. Eli toisin sanoen, kun kunnan hallinnot lyödään yhteen, niin kaikille työntekijöille turvataan se, että hommat jatkuvat ainakin 5 vuotta, ja muistaakseni vielä palkatkin sitten harmonisoidaan sinne ylöspäin. Tuplamiehityksellä siis mennään. Jarkko Eloranta, olette julkisten ja hyvinvointialojen JHL:n puheenjohtaja. Miksi tämä on järkevää? No ensin pitää sanoa, että siellähän ei mennä tuplamiehityksellä, että siellä on se sama määrä lapsia kuin 2 eri kunnassakin, ja he tarvitsevat sen määrän hoitajia tai opettajia koulussa ja vanhuksia. Ja kaupunginjohtajia. No siellä varmasti riittää myös tehtäviä sitten kaupunginjohtajille. Sillä tavalla kuitenkin se on pieni asia tässä kokonaisuudessa. Kunnat on kuitenkin kamppailemassa tulevaisuudessa siitä, että heillä ylipäätänsä on työntekijöitä. Täällä puhutaan siitä, että palvelujen tarve kasvaa, me tarvitaan entistä enemmän palveluja, ja palveluja tuottavat vain ihmiset. Ja jos me halutaan, että oikein kova vastarinta myös syntyy kuntien yhteen menemiselle, niin tällä me ainakin varmistetaan sitä, että tämä turvallisuus ja vakaus säilyy myös siellä työmarkkinoilla, ja se edistää näitä kuntaliitoksia. Johtuuko se siitä, että nämä kuntatyöntekijät ovat aika merkittävä valtavoima? Heitä on yli 400 000 työntekijää. Tällä yritetään niin kuin vähän pehmentää maaperää. He ovat varmasti myös äänestäjiä, mutta äänestäjiä ovat yrittäjät, äänestäjiä ovat maanomistajat. Meillä kaikilla on tietysti intressi kunnissa, että eihän kukaan ole siitä vapaa. Meillä on kansalaisoikeuksia ja niitä pitää myös käyttää. Risto Kalliorinne. Niin, tästä tehdään nyt semmoista suurta peikkoa, ja eduskuntasalissakin on ihan kuulunut, kun esimerkiksi kokoomuksen edustajat on ihan halunneet tätä purkaa ja mielellään irtisanomislappuja kunnissa kirjoittaisi myös Timo Soini ennen eduskuntavaaleja. Mainitsi omassa haastattelussa, että tämä pitäisi purkaa tämä suoja. Eli kyllä tässä tämmöistä vellontaa, mutta nyt pitäisi nähdä se, että yksikään kuntaliitos ei etene, jos 430 000 ihmistä pelkää, työntekijää pelkää oman
työpaikkansa puolesta, ja se sopeutus voidaan hoitaa eläköitymisen kautta. Nyt eläköityy kuntatyöntekijöitä ennätystahtia. Nyt on oikea aika tehdä se sopeutus pehmeän keinoon eläköitymisen kautta. Antti Rantakokko, onko teillä kokemuksia tästä 5 vuoden suojasta täällä Salossa? Miltä se tuntuu? No, sehän tietysti liitostilanteessa varmaan auttoi liitospäätöstä, mutta tällä hetkellä, kun näytän yhden talousluvun, eli Salon tilanne, että me ei johdu kuntaliitoksesta, kerron, vaan yhteisöverokertymä, joka on, mitä on Nokia maksanut Suomeen, ja sitten tämä laitteiden myynti, niin se on myös yksi yhteen tämä punainen käyrä Salo. Hmm. Ja meillä on taloudellinen liikkumavara mennyt tässä, ja meillä ei tällä hetkellä ole varaa järjestää sitä palvelutasoa, eikä ole varaa järjestää tällä hetkellä tai tällä miehityksellä jatkossa näitä palveluja. Eli teitä on liikaa kerta kaikkiaan. Meitä on liikaa. Tai sitten meillä ei ole joustoja. Mm. Eli huono homma tämä 5 vuoden. Salo ainakin näytti ottava joustoja lomautusten kautta, että kyllä joustoja löytyy suomalaisesta työelämästä, että lomautukset on käynnissä tai tulossa. Lomautukset on, mutta ne ei ole riittäviä. Tietysti jos me ammattijärjestöjen kanssa saataisiin järkevä sopimuspohja, niin se on yksi osa tätä, mutta nimenomaan myös tämä jäykistää. Antti Lindtman, te oikein lähditte tiedotteen tässä joku aika sitten, että tämä 5 vuoden turva on ehdottomasti pidettävä. Niin kyllä mä nyt sanon, että kun katsotaan mitä tätä YT-sumaa tänään ruukki, eilen isoja huolta herättäviä uutisia, niin tämän kaiken päälle nyt sitten julkinen valta lähtisi irtisanomaan kahmalokaupalla väkeä, niin johan pomppaisi, mikä oikeutus olisi enää puhua yrityksille, käyttäkää mieluummin lomautuksia kuin irtisanomisia. Musta ne, jotka puhuu tästä irtisanomissuojasta, niin pitäisi pikkuhiljaa päättää, että onko liikaa työntekijöitä vai liian vähän. Sitten samaan aikaan sanotaan, että kuntatyöntekijöistä on hirveä pula, että pitäisi pikkuhiljaa päättää. Sitten mitä tulee siihen, että voiko järjestellä, niin 4 vuoden aikana 1/3 työsuhteista uusiutuu. Työntekijöiden on otettava uusi virka, uusi tehtävä vastaan. Hallintojohtajasta voi tehdä, jos ei nyt ihan päiväkodin johtaja, niin muuta tehtävää. Kyllä se johtamisella hoituu. Selvä. Ei luoda pelkoa kuntatyöntekijöiden Antti, keskuuteen. Antti, muista ne lyhyet ja ytimekkäät puheenvuorot. Kiitoksia. Mitä sanoo Sami Sulkko? Niin, ongelma ei varmasti ole isossa mittakaavassa, jos liitokset tehdään nyt ihan parin vuoden sisään, kun tämä eläköitymisaalto tulee, mutta pahaa jälkeä tulee sen jälkeen, kun kunnat on rekrytoinut uuden hallintohenkilöstön eläköityvien tilalle samaan aikaan, kun tarve kasvaa hoiva-alalla. Vanhustenhuollossa, osin terveydenhuollossa, ja siitä tulee pahaa jälkeä, koska hallinnosta tuskin siirretään hoivapuolelle väkeä, ja sekin oikeastaan puoltaa näitä nopeita rakennemuutoksia. Nylander. Tämän takia tarvitaan just sellaista hyvää ja monipuolista henkilöstöpolitiikkaa, koska ne, jotka istuvat täällä 4 tai 8 vuoden kuluttua, tulevat kysymään, että mistä niitä tekijöitä löydetään. Ja mä oon sitä mieltä, että fiksu kunta hoitaa se nyt jo tällä hyvällä ja monipuolisella henkilöstöpolitiikalla, että työntekijöillä on vaikuttamismahdollisuuksia, mahdollisuuksia siirtyä eteenpäin, saada uutta koulutusta silloin, kun muutokset kunnan sisällä organisaatiossa vaatii sitä. Ja meillä on kokemuksia siitä myös mun kotikaupungissani. Vapaavuori. Välillä vähän hassua, että täällä muut kertoo, mitä mieltä me olemme. Voin sanoa, että me ollaan ollut mukana kirjoittamassa hallitusohjelmaa, jossa on sitouduttu tähän 5 vuoden irtisanomissuojaan. Meillä jää noin 16 000 kuntien työntekijää joka vuosi eläkkeelle. Ei tämä oikeasti ole mikään ongelma. Jos on ongelma, se on siellä ehkä johtoportaassa. Ja ehkä sitä voisi sillä lailla niin kuin muokata, että johtoportaasta ei koskettaa irtisanomissuojaa. Johtoportaassa haluaisin palata tähän Rääkkylään yhdeltä lyhyeltä asialta, joka musta jäi tässä niin kuin käsittelemättä, on se, että ihan riippumatta siitä, tuottaako kunta itsepalvelunsa, vai ulkoistaako se ja kilpailuttaako, niin vahvalla peruskunnalla on paremmat edellytykset tehdä se. Sekä silloin, kun se tekee sen itse, että silloin, kun se kilpailuttaa sen. Ja tässä suhteessa mä olen samaa mieltä Pirkko Ruohonen Lernerin kanssa, että me tarvitaan riittävän isoja vahvoja peruskuntia myös siihen, että ne ylipäänsä osaa kilpailuttaa, että silloin, kun tähän ratkaisuun päädytään. Okei. Tässä Vapaavuori katsoi merkitsevästi Rantakokkoa ja sanoi, että ehkä siellä hallinnossa on ongelmia. Kohta saat vastata ja tässä mennään taas Saloon. Eikö kyllä, niin, tässä palataan nyt Saloon ja täällä puhuttiin jo työttömyydestä, ja se täällä Salossa todellakin tunnetaan, eli Nokia on jättänyt tänne nyt aika ison loven. Katsotaan, miltä se tuntuu.
Nokian Salon tehtaan portilla sytytettiin hautakynttilöitä kuuluisan kännykkätehtaan muistoksi. Matkapuhelintehtaan alasajon arvioidaan nostavan Salon työttömyysprosentin 11-20. Mä toin oman hautakynttilän mun ja puolison puolesta ja mun puoliso on hakemassa parhaillaan lappua tuolta tehtaan puolelta itse. Mä olen jo aikaisemmin saanut omaani. Silloin kun tehdas hiljeni, niin ihmiset sanoisivat, että johtajatkin sanoisivat, että kyllä meillä vielä kiire tulee, niin mä laskin leikkityökavereiden kanssa ja sanoisin, että kiire on seuraavaksi, kun juostaa kilpaa työkkäriluukun. Ja näinhän tässä kävi. Salossa työt loppuvat 850 työntekijältä. Se on Salon loppu tavallaan. Kuinka niin? No, se heijastuu niin moneen paikkaan. Antti Rantakokko, se on Salon loppu, siinä sanottiin. Pärjääkö Salo? Meidän on pakko pärjätä ja me pärjäämme, mutta kyllä meillä työmaata riittää. Ja se, että meillä on oikeastaan kaksi asiakokonaisuutta. Uusien työpaikkojen saaminen salolaisille. Toinen on tietysti kaupungin talouden tasapainottaminen, jos ajatellaan strategista linjausta ja kaikki voitava me teemme. Ja meillä on myös, katsokaa tuonne, me uskomme Salon kampanja, me emme anna periksi. Ja me teemme kaikkemme yhteistyössä tähän asian hyväksi. Siellä on muun muassa Björn Wahlroosin naamalla tätä me uskomme Saloon. Se on kiva nähdä, että myös Björn Wahlroos ja Esko Aho uskovat Saloon. Kyllä siellä vaan. Ovat heidän naamansa teidän logoissa. Tässä ollaan tärkeiden asioiden äärellä, koska jollain tavallahan kuntien pitää houkutella yrityksiä ja saada työpaikkoja ja sillä tavalla veroja. Mitä toimenpiteitä? Jan Vapaavuori, tämä oli teidän tuossa alussa heti iso aiheenne. Niin tässä hetki sitten käytiin Jenni Airaksen johdolla keskustelua siitä, että mikä on kunnan rooli ja tehtävä. Ja sitä ei saa nähdä niin passiivisena, että se on vain palveluntuottaja, vaan se on myös paikallinen, alueellinen kehityksen moottori, se on elinvoiman luoja, se on elinkeinopoliittinen niin kuin aktiivinen toimija ja se edellyttää tiettyjä laajoja harteita. Ja mä oon ihan varma siitä, että tämän kuntaliitoksen jälkeen Salolla on kuitenkin paremmat mahdollisuudet niin kuin selvitä tästä niin kuin erittäin kovasta sokista, joka on saatu aikaiseksi. Se mitä se on käytännössä, se on hyvin monia eri asioita. Se on kaavoitusta, se on elinkeinopolitiikkaa, se on monipuolisia kulttuuripalveluja, se on monia sen tyyppisiä asioita, jotka houkuttelee investointeja, jotka houkuttelee osaavaa työvoimaa ja siihen ikävä kyllä, oikein tai väärin, niin isot, vahvat peruskunnat vaan pystyy huomattavan paljon paremmin kuin pienemmät kunnat. Anna Mäkelä, mikä on tällä hetkellä tilanne Kittilässä? Mitä olette tehnyt, jotta sinne tulisi yrityksiä? Siellä on kuitenkin työttömyysprosentti, ei nyt ihan Suomen pahinta, mutta korkeampi kuin keskiarvo. Meidän työttömyysprosentti on 10 vuodessa puolittunut. Se oli 20 vuonna 2001 ja nyt se on vuoden keskiarvo on noin 11%. Meidän verotulot on noussut viimeisen 7 vuoden aikana 50%, 14 miljoonasta 21 miljoonaan. Kertokaa että reseptinne muille kunnille. Kunnan ja elinkeinoelämän hyvä yhteistyö ja semmoinen avoin suhtautuminen ja myös sitten selkeä työjako siinä, että kumpi tekee mitäkin. Mitä se infra, hyvä yhteistyö on? Infra, kaavoitus, hyvät peruspalvelut. Mitä se hyvä yhteistyö on? Millä tavalla te olette tehnyt sitä yhteistyötä konkreettisesti yritysten kanssa? No esimerkiksi Kittilässähän on kaksi tärkeää työnantajaa, Levi ja Kittilän kultakaivos. Se Leviä on kehitetty ikään kuin alussa kuntavetoisesti ja tällä hetkellä kunta omistaa tärkeimmästä yhtiöstä 51%, mutta että matkailu toimii aika lailla omin voimin. Että kunta on ollut mukana alussa ja kunta on ollut kaavoittamassa ja se kaavoitushan on kunnan tärkein keino kehittää elinkeinoa. Tuntureita ja kultaa ei tietysti kaikkialta Suomesta löydy. Kimmo Tiilikainen, mikä on teidän reseptinne? Tietenkin paljon siitäkin, että minkälainen yrittäjyys ilmapiiri kunnassa on. Millä tavalla yrittäjiä kuunnellaan, löytyykö yrittäjille aina sieltä kunnan puolelta se keskustelukumppani. Ja paljon on merkitystä myös sillä, että saamme yrittäjää kokemusta omaavia ihmisiä sinne valtuuston valittua. Ja tässä suhteessa keskustellaan hyvä, paljon yrittäjäehdokkaita, olemme siitä iloisia. Mutta totta kai se elinvoiman luonti lähtee niistä paikallisista vahvuuksista. Ja niihin paikallisiin vahvuuksiin täytyy nojata. Kittilässä on omat vahvuudet. Monessa päin Suomea on reuna-alueita myöten vahvuuksia, joille täytyy rakentaa. Valitettavasti tämä hallituksen suurkuntahanke uhkaa luoda Suomeen kymmeniä näivettyviä taajamia. Ei mennä siihen nyt, vaan puhetta on siitä, että miten kunta voi saada houkuteltua yrityksiä, yrittäjiä ja sitä kautta työpaikkoja kunnalle. Tässä on konkreettinen esimerkki. Salolle tämä on valtava haaste. Oulussa sama juttu.
Nokiasta johtuen myös. Varmasti niin, Ruokolahdella myös. Ja vaikka missä, kyllä. Niin Anssi Kujala, mitä vastaat? Mitä heidän pitäisi tehdä? Niin, ensin kyllä kommentoin tätä Salon tilannetta, että tämähän kuvastaa myös tätä elinkeinorakenteen muutosta, joka meillä on ollut käynnissä jo pitkään vuosikymmeniä, mutta kiihtynyt viimeisen 10 vuoden aikana. Tiedätte hyvin, että suomalaisten työllistämisen vastuu on siirtynyt PK-yrityksiin. 70 000 työpaikkaa on luotu alle 50 henkilön yrityksiin, ja jos ennen Anttikin pystyi keskustelemaan yhden patruunan kanssa ja huolehtimaan jopa tuhansia työpaikkoja, niin tänään pitää keskustella 200 patruunan kanssa, eli yhä pienempien yritysten kanssa. Me mitataan muutaman vuoden välein kaikkien kuntien elinkeinopolitiikkaa semmoisella elinkeinopoliittisella mittaristokyselyllä. Siinä on 40 erilaista tekijää, josta syntyy... Nyt on erittäin monimutkaista puhetta. Arvot. Millä konkreettisin toimenpiteen kunta se on kyllä tämä, mikä Tiilikainenkin totesi, että se, että miten kunnan johto luo sitä yrittäjämyönteistä ilmapiiriä. Totta kai pitää huolehtia niistä perinteistä elinkeinopolitiikan keinoista. Se on maankäyttö ja kaavoitusta, mutta siihen liittyy yhtä lailla myös palvelut. Me on esitetty, että jokaisella kunnalla pitää olla selkeä ajantasainen elinkeinostrategia, pitää tehdä yritysvaikutusten arviointia keskeisissä päätöksissä, mutta tähän liittyy myös tämä palvelutuotanto ja elinvoiman luominen. Eli palvelustrategia kuntoon, hankintastrategia kuntoon. Onko kunnissa nyt näin vai onko siellä? Ei todellakaan. Eli elinkeinostrategioita on, mutta vanhentuneita. Palvelustrategioita ei ole nimeksikään. Sen nimisiä papereita kyllä on, mutta niissä ei mitään linjata, niissä kuvataan nykytilanne. Yritysvaikutusten arviointimenettely, jota me ollaan, niin 70 kuntaa on ottanut sen käyttöön, eli se on nähty tarpeelliseksi. Onko tämä asia unohdettu kerta kaikkiaan, kun ollaan oltu niin huolissaan palveluista, ja täällä on kuntauudistusta, täällä on sosiaali- ja terveyspalveluudistusta, eli ollaan unohdettu tämä puoli, tämä bisnespuoli. Miten saada firmat houkuteltua kuntiin, Sauli Ahvenjärvi? Mitä tämä mieltä olette? No niin, mun mielestä tässä on ehkä unohtunut yksi kaikkien kriittisin asia, ja siis jos ajatellaan yrityksen voimavaroja ja sitä pääomaa, niin kaikkien tärkein voimavara on ne ihmiset siellä, ja sen takia mä uskon, että Salo tämän todella niin kuin ankaran vaiheen jälkeen, missä te olette tällä hetkellä, niin teillä on upeat mahdollisuudet nousta tässä, kunhan toimitte niin nopeasti, ettei tämä teidän osaava porukka ehdi muuttaa pois täältä paikkakunnalta, mutta teillä on se kaikkein kriittisin voimavara täällä, ja mun mielestä hyvien koulutuspalveluiden ylläpitäminen, niiden varmistaminen alueella ja siellä kaupungissa, se on erittäin oleellinen osa. Pysytään tässä kysymyksessä, onko unohdettu tämä puoli kunnissa, eli tämä yritysten houkutteleminen, kun on niin paljon muuta tekemistä, Satu Hassi? Mä menisin vähän lähemmäs, eli niihin yrityksiin ja toimijoihin, jotka on omassa kunnassa tai ainakin lähialueella. Kun tässä puhuttiin siitä, että kunnat toimii usein aika tumpelosti näitä kilpailutuksia ja ostopäätöksiä tehdessään, niin tämähän on tosiasia. Ja esimerkiksi kuntien ruokahankinnat on sellainen asia, missä paljon nykyistä enemmän voitaisiin suosia paikallista tuotantoa, paikallisia yrittäjiä. Esimerkiksi kirjoittamalla siihen tarjouspyyntöön, että yksi valintakriteeri on hiilijalanjälki, joka automaattisesti sitten suosisi lähellä tuotettua. Toinen esimerkki, myöskin kunnianhimoisilla ympäristötavoitteilla voidaan paikallista työllisyyttä parantaa. Saksan Freiburg on siitä erinomainen esimerkki, kun siellä on joitakin vuosia sitten päätetty, että annetaan rakennuslupia vain nollaenergiataloille. Aluksi paikalliset rakentajat vastusti sitä, mutta sitten kun tämä lähti käyntiin, niin siellä on syntynyt osaamista, jota nyt myy muuallekin Saksaan ja myös ulkomaille. Eli tällaisella luovalla kunnianhimoisuudella. Sitä mä en valitettavasti tiedä, mutta sen tarkistin, että Suomessa tällä hetkellä niin sanottu clean tech, eli ympäristöteknologia, työllistää 30 000 ihmistä. Se työllistää enemmän kuin paperiteollisuus ja on myöskin vientialana suurempi kuin tämä esimerkiksi selvä. Kiitoksia, Kalliorinne. Tämä kuva Salosta näytti aika samalta kuin meillä Oulussa, eli irtisanomislappuja jaetaan tuhansittain, ja se on hyvin vaikea tilanne kunnalla. Meillä yksi konkreettinen esimerkki Oulusta, joka voisi ottaa tähän esille, on se, että aikaisemmin meillä oli seudullinen yrityspalvelukeskus. Ja aivan mielettömästi aikaa tuhraantui siihen, että kunnat siellä keskenään tappeli, että onko panokset meidän kuntaan vai teidän kuntaan. Se purettiin pois, kaikki panokset lyötiin yhteen organisaatioon, perustettiin uusi Business Oulu, ja sen jälkeen tehot on parantunut. Ei tarvitse kuntien, kun on vielä kuntaliitoskin tullut,
kuntien taistella sieltä, että tuleeko se meidän puolelle vai teidän puolelle, vaan pääasia, että se tulee alueelle. Ja tulokset näyttää tällä hetkellä tosi lupaavilta. Eli Oulu kyllä nousee, siihen uskoon. Hyvä Oulu. Entä Vantaa, Antti Lindman? No ensinnäkin silloin, kun tämmöinen maanjäristys tapahtuu, niin kuin täällä Salossa on nyt tapahtunut, tärkeintä on se, että kuntaa ja kuntalaisia ja heitä, joita tämä koskettaa, ei jätetä yksin. Ja SDP on laittanut parhaan miehensä Lauri Ihalaisen asialle ja kaikki, varmistamaan, että kaikki se, mitä valtio voi tehdä, se tehdään. Siinä on kaksi tärkeää asiaa. Ensinnäkin se, että tarjotaan muutosturvaa, voit opiskella uuden ammatin niin, että voit hoitaa vielä asuntolainas. Ja toinen on se, että pitkän aikavälin toimia, jotta saadaan uutta työtä. Mutta konkreettinen esimerkki. Kun Metson venttiilitehdas Roihupellosta lähti hakemaan uutta sijaintia, oli todella kiire. He katsoivat, että löytyykö lähiympäristö, ei meinannut löytyä. Vantaa kuuli siitä, raivattiin esteet, nopeasti tuli tontti. 800 työpaikkaa pelastettiin, ei ainoastaan Vantaalle, vaan koko Suomeen. Muuten okay. Se olisi lähtenyt Kiinaan. Lindman, mainospuhe Vantaan poliitikolta, mutta hei hyvät ystävät, puhutaanko vähän veroprosentista välillä? Se kiinnostaa aina kuntalaisia. Kun ollaan nyt niin yhtä mieltä siitä, että talous pitää saada kuntoon ja työpaikkia pitää saada, niin täällä kun on nyt väkeä eri puolilta Suomea, teillä on ne paperit siellä kaikilla, niin kaikki kirjoittavat nyt siihen tussilla, paksulla, mustalla. Mikä on veroprosenttinne siellä omassa kunnassanne, missä te nyt asuttekaan, jos satutte muistamaan? Mä en välttämättä muista. Mutta et ole kuntapäättäjä, etkä kuntapoliitikko. No onneksi ennen. Tässä olet tilanne. Veronmaksaja. Olen veronmaksaja. Ja niin. Asut Kauniaisissa. Tulihansa siitä. Tulihansa siitä. Joo, en tiedä paljon se on, mutta se on matala. Se on aivan riittävän matala. Mutta lähdetään sieltä liikkeelle. Sami Sulkko, tiedättekö johtamanne kunnan veroprosentin? Kyllä vaan 20,75 näyttää muuten korkeammalta tässä. Onpa korkea Kittilä kyllä. Kittilä 19, siellä on 18,5. Oletteko helsinkiläinen? 8. Ja siellä 18,25. Espoo, Anssi Kujala Espoosta ja Mikaela Nylander, 19,25. Porvoo. Siellä Oulun veroprosentti Oulu. 19, Ruokolahden 18,5, Helsinki 18,5, Rauma 18 ja Tampere 19. En ole aivan varma, täytyy tunnustaa. Koska olette kuitenkin vähän siellä. Palautetta tulee varmasti, jos olette väärässä. En ole tässä valtuustossa ollut sitä päättämässä. Porvoo. Porvoo 19,25. Se on sama kuin Mikaela Nylanderilla Vantaalla siellä. Hän tiesi vaakunankin siinä. Kyllä, se on joku tuommoinen sormi. 19. 1975, Ylöjärvi ja vielä. Emme jätä vielä Tampere 19,5, noin. Ja siellä Salo 19,5. Täällä on kaksi tamperelaista, jotka eivät tiedä veroprosenttia. Tutkitte piilotella vähän sitä. Ei se mitään. Kyllä on kysyttävä, kun Sami Sulkko, teillä on siellä Punkaharjulla prosentti 20, peräti 20,75 ja olette kunnanjohtaja, niin pystyykö sitä vielä nostamaan? Jos oltaisiin jatkettu itsenäisenä, sitä olisi jouduttu nostamaan erittäin merkittävästi. Ja myös kuntaliitoksen jälkeessä Savonlinnassa on merkittävät veronkorotuspaineet. Ja pääasiallinen syy siihen ja myös täällä esiin nousseisiin muihin asioihin on se, että nämä kuntien johtamis- ja päätöksentekojärjestelmät on jämähtänyt 70-luvulle ja ei osata hakea prosesseista oikeanlaista tehokkuutta ja mitoittaa palveluita oikein muuttuvalle väestöpohjalle. Ja sen takia kunnissa esimerkiksi Ruokolahti tuossa ja Punkaharju, jotka on naapurikuntia, on näin tuntuvat nämä prosenttierot. Ja kuntalaiset näin naapureissa on eriarvoisessa asemassa sen perusteella, kummassa kunnassa asuu. Ja taustalla on se historia, miten kunnan asioita on hoidettu. Niin, kiitos. Miten kunnan asioita on hoidettu. Kuinka paljon vielä nyt kuntalaiset kestävät, että nämä kuntaveroprosentit nousevat? Miltä tämä näyttää, tämä hajonta teidän mielestänne? Pystytäänkö täältä, jos ei niitä yrityksiä saada, niin kuin Anssi Kujala sanoi, että kunnat eivät osaa houkutella yrityksiä, niin tällä veroprosentilla kun sitten mennään? Siellä, ja nyt valtionosuuksiakin pienennetään, eli painetta on, mitä sanotte? Joo, siis eihän kuntaveron pitäisi enää nousta ollenkaan. Kyllä se on ihan riittävän korkealla tällä hetkellä tasaverona. Se ei ole niin kuin niitä parhaita veromuotoja, mutta jos nyt sitten jotain kipurajaa haetaan, niin kyllä sitten jos yli 20 ollaan, niin on jo erittäin korkea.
Pentti Meklin, teillä on tähän sanottavaa. Joo, on sen verran kommentoitava, että nyt puhutaan nimellisistä veroprosenteista. Ja tosiasia on se, että keskimäärin Suomen kuntien efektiivinen veroprosentti on 14,5. Joo. Se on ollut toistakymmentä vuotta. Selittäkää. Kunnat ovat kohottaneet tuloveroja prosenttiaan, mutta ne saavat saman prosentin mukaan tosiasiassa veroja. Ja ero johtuu siitä nimellisen ja efektiivisen välillä, että vähennyksiä on koko ajan verosta lisätty. Ja se on tosiaan hullunkurinen asia, että se on 14,5% ollut vuodesta 1998 saakka. Tämä on nyt todella vaikea kuntalaisena ymmärtää, joo, että miksi nämä prosentit ovat erilaisia. Jos sanotte kuitenkin maksetaankin, niin älkää muuttakokkaan kauniaisiin. Älkää. Ottaa huomioon se, että onko tämä suhteellinen tasavero, miksi sitä kutsutaan, niin tosiasissaan kunnan vero on progressiivinen. Eli isotuloisilta nämä vähennykset on pieni osa, ja sitten pienituloisilta on suuri osa. Että pienituloisilta voi olla todellinen veroprosentti 3 tai 4, ja sitten jolle 18. Mikaela Nylander. Tämä on erittäin mielenkiintoinen kysymys, että kuinka korkeaksi veroaste voi nousta. Ja ellei tehdä mitään, niin se veroaste tulee nousemaan kaikissa kunnissa melkein Suomen maassa. Siksi tarvitsemme näitä rakenteellisia uudistuksia, missä katsotaan todellakin, että miten tuotetaan niitä palveluita. Ja mä uskallan väittää, että ne kunnat, missä todellakin uskalletaan uudistua ja uskalletaan kokeilla uusia toimintatapoja ja tapoja tuottaa ja palveluita, niin ne ovat ne kunnat, jotka voittavat tulevaisuudessa. Säästävät rahaa, Kimmo Tiilikainen. Ja tuottavat hyviä palveluita. Tästä on kyse. Tuo oli erittäin hyvä tämä Pentti Meklin toteamus tästä, että se todellinen veroprosentti on paljon alhaisempi. Se johtuu siitä, että on haluttu antaa pienituloisille historian saatossa veroalennuksia. No, ne on sitten kompensoitava valtionosuuksien kautta, jos mielitään, että kuntien talousasema pysyy ennallaan. Valtionosuudet, nyt lasketaan, eikö niin hallitusohjelman mukaan? No, hallitus leikkaa erittäin rajusti näitä valtionosuuksia kunnilta historiallisesti. Ja silloin käy niin, että kuntapäättäjille jää kaksi vaihtoehtoa. Joko nostaa sitä kuntaveroprosenttia tai sitten säästää ja leikata palveluista. Ja hallitus sysää tällä valtionosuus palveluiden rahoituksen leikkauksella sen vastuun käytännössä kuntapäättäjien syliin. Ja sitten esitellään, että ollaanpa tässä hienoja uudistajia. Yksi syy siihen, että Etelä-Karjalassa muuten on maakunnista keskimäärin alhaisimpia veroprosentteja läpi maakunnan, mitä Suomesta löytyy, voi olla se, että meillä on uskallettu nimenomaan uudistaa palveluita ja terveydenhuollon menot on nousseet kustannuksiltaan ainoastaan 2% usean viime vuoden aikana keskimäärin, kun monissa kunnissa ne laukkaa 4 tai 8%. Eli täytyy uudistaa palveluita, ja siinä ei kuntarajojen siirtely välttämättä auta tippaakaan. Vapaavuori, kommentti tähän väitteeseen toteamaan, että hallitus leikkaa valtionosuuksia ja siitä seuraa pelkkää kurjuutta, näin tulkitsen. Niin, siis sekä keskusta että varsinkin perussuomalaiset, niin tuolla eduskunnassa mielellään kitalankin punaisena huutaa siitä, että kuinka Etelä-Euroopan maat on hoitanut asian huonosti ja päästäneet itse sen ylivelkaantumaan. Että se on järkyttävää, että miten jotkut voi hoitaa näin huonosti asiansa. Ja sitten kun Suomessa hallitus pyrkii hoitamaan asian, että näin ei kävisi, vaan että taittamaan sitä velkaantumista, niin sekin on väärin. Että kyllä heidän pitäisi päättää se, että kumpi on parempi se, että velkaannutaan vai eikö velkaannuta. Tämä veroprosentti, mä sanoisin, että tämä on erittäin hyvä teema tässä, koska tämä havainnollistaa ihmisille, mistä oikeasti on kysymys. Ja nämä painelaskelmat, mihin Nylander täällä viittasi, ne on oikeasti tosi huimia. Siis VM:llä on sellaisia laskelmia, että ei mitään tehdä, niin 10 vuoden päästä me ollaan 25%, moni parikymmenen vuoden päästä ollaan 30%, siis heikoimmissa kunnissa, niin veroäyri. Ja tämä oikeasti, viimeistään tämän pitäisi nyt herättää, että me oikeasti tarvitaan isoja rakenteellisia uudistuksia, jos me halutaan selvitä tästä. Toivottavasti se on terveen merkki, jos on punainen kitalaki. Ei muuten ole. Se on vähän harmaattanut. Se sitten kalastuksessa, että täytyy olla kituisen punaisen. Mennään asiaan. Tässä nähtiin kahden vahvan peruskunnan veroprosentti. Eli Helsingillä ja Ruokolahdella taitaa olla suunnilleen samanlainen veroprosentti. Eli se kuntakoko ei ratkaise sitä taloutta. Ja tämä, että sanotaan, että jos kunnille taataan palveluiden järjestämiseen rahaa, että se on vastuutonta. Vastuuta on, jos
romutetaan ihmisten palvelut. Paljon järkevämpää on se, että tehdään semmoisia uudistuksia valtakunnan tasolla, mitkä tuo meille kasvua ja työpaikkoja, jotta pystytään ne palvelut järjestämään ja turvaamaan tästä koko maassa. Tämä on ihan ilman muuta näin. Tämä on hienoa kuulla. Joo, mutta nyt olette samaa mieltä. Hyvä, nyt voidaan siirtää puheenvuoro eteenpäin. Pirkko Ruohonen Lerner. Kitalaki punaisena kuulemma huudatte siellä. Näin teemme, koska haluamme puolustaa suomalaisia ja suomalaista työtä. Tässä täytyy ajatella kansalaisen kannalta, vero on vero, maksetaan se sitten alvin muodossa, 1 prosenttiyksikkö, mikä oli ehdottomasti demarille, että ei alvin korotuksia, maksetaan se korotettu vero valtiolle tai missä muodossa tahansa, että menee se kunnalle, valtiolle tai sitten Kreikkaan, Espanjaan, niin se on vero, jonka tavallinen kansalainen maksaa. Ja meillä on huikea verotustaso verrattuna moniin muihin maihin, ja se tarkoittaa, että kansalaisten ostovoima on alhainen. Ja nyt kun meillä on kunnissa korkeat verot ja on velkaannuttu, niin se tarkoittaa, että kehitellään näitä Nylanderin esittämiä uusia tapoja tuottaa palveluita. No nyt me ollaan kehitetty esimerkiksi tämmöinen elinkaarimalli, josta mä haluan varoittaa kaikkia kuntalaisia Suomessa ja kunnan isiä, että älkää menkö elinkaarimalleihin, koska ne on kalliita pitkäaikaisia vuokrasopimuksia, 10 vuosien vuokrasopimuksia, joihin kunta menee vuokralaiseksi sen sijaan, että omistaisi itse päiväkodit, koulut, niin kunta menee vuokralaiseksi kiinteistösijoittajan omistamaan rakennukseen. Se on se viimeinen tuhon tie. Katsotaan mitä hallituspuolue Mikael Nylander tähän vastaa, ja sen jälkeen Antti Lindtman. Mä en halua kommentoida näitä nyt Porvon asioita, vaan mä halusin puuttua yhteen asiaan. Kun puhutaan täällä, että valtiovalta ei anna tarpeeksi valtionavustusta ynnä muuta, niin. Ja kunnat eivät selviydy tehtävistään, niin mitä jos antaisimme kunnille nyt vapaammat kädet järjestää niitä palveluita esimerkiksi vapaakuntamallilla. Mikael Nylander, tähän mennään hetken päästä, joten keskeytän ja annan vielä tässä vaiheessa Antti Lindtmanille puheenvuoron. Kohta saatte jatkaa. No ensinnäkin Pirkolle täytyy tästä arvonlisäverosta sanoa, että me kompensoimme sen pieni- ja keskituloisille eri muodoin, ja se on ihan oikein. Ja me aikaistetaan indeksikorotusta Kela-etuuksissa, työtulovähennys, mutta rikkaat joutuvat maksamaan tuontisamppanjavispilöistä ja poreammeista enemmän, ja se heille sitä ei kompensoida. Mutta se, mikä tulee, että missä ollaan kipurajalla, Ruotsi on muuten 10% edellä, siellä maakäräjät ja kunnat on yhteensä 31, sinne ei onneksi mennä, annetaan olla edellä, mutta missä on kipuraja, se on tässä erossa, että kuntien välinen ero on nyt 5%. Se ei voi enää kasvaa, siksi tarvitaan kuntauudistus, joka on tasa-arvouudistus. Selvä, mutta ihan yksi asia sanoa, on... Lääkkeet ja ruoka olisi pitänyt demareitten jättää. Mutta ei mennä alviin ollenkaan tässä keskustelussa. Eikä mitään kaksintaisteluita nyt siellä, Ruohonen, Renne ja Lindtman, missään nimessä. Mutta yksi asia, joka on yhteinen kunnille, niin se on se, että tehtäviä heillä piisaa. Siis yksinkertaisesti kysymys on nyt siitä tässä varmaan kaikessa, että miten kunta voi hoitaa ne palvelut, jotka tämä kuntalainen ansaitsee ja tarvitsee. Kyllä. Kuka on sitä mieltä, nyt saatte viitata niin kuin koululuokassa, että kunnilla on liikaa tehtäviä tällä hetkellä, käsi ylös, joka on sitä mieltä, että kunnilla on liikaa lakisääteisiä tehtäviä. Myös asiantuntijat saavat viisaa. Kaikki saavat osallistua. Liikaa lakisääteisiä tehtäviä. Mitä on pakko hoitaa. Eli onko valtio kasannut liikaa kuntien harteille? Siellä... Eipä ole paljon käsiä pystyssä. Ei ole kyllä käsiä pystyssä. Kakterias. Kimmo Tiilikainen, olette niin kuin puoliksi käsi pystyssä siellä. Kyllä se on ihan kokonaan käsi pystyssä. Koko käsi pystyssä. Miksi tehtäviä liikaa? Siksi, että hyvää tarkoittain eduskunnassa olemme poliittisena päättäjänä säätäneet liikaa tehtäviä. Mutta jostain on pystyttävä päättäjiä myös karsimaan, ja sen takia keskusta esitti tällä viikolla, että omaishoidon tuen maksatus esimerkiksi siirretään pois kunnilta Kelan hoitoon, jotta kaikissa kunnissa omaishoitajat ovat yhdenvertaisessa asemassa tekemässä sitä arvokasta työtä. Tätä esitimme, yksi tehtävä pois Kelan hoitoon, kaikki omaishoitajat yhdenvertaisen asemaan, ei kelvannut hallitukselle. Hallituspuolueet ilmoittivat, toisin kuin ne eduskuntavaaleja lupasivat, että ei tule tapahtumaan tällä vaalikaudella. Heille kelpaa se, että omaishoitajia kohdellaan eriarvoisesti eri kunnissa. Käsittämätöntä. Ei. Mikaela, Nylander.
ei kelvannut muuten edellisellä kaudella, eikä sitä edellisellä kaudella, silloin kun keskustalla oli peruspalveluministerin salkku. Ei viety silloinkaan läpi tätä. Tehtiin kyllä, selvityksiä, koska kokoomus eikä viime me kerralla ja eikä sosiaalidemokraatit me saatu, edellisellä eikä me kerralla. Saatu sitä. Mutta just tämä, kun puhutaan, että onko kunnilla liikaa tehtäviä niin. Vai ei, niin se on mielenkiintoista nähdä nyt, kun saadaan tämä yhteenveto, mitä kunnat vastasivat keväällä, kun hallitus lähetti kysymyksiä, että miten tulisi uudistaa tätä kuntarakennetta ynnä muuta ja mihin kunnat ovat valmiita. Mitkä olivat vastauksen, kuntien vastaukset siihen, että mitä voidaan siirtää takaisin valtiovallalle. Mä veikkaanpa, että ei tullut mitään yhtenäistä linjaa eikä sellaista, koska tajuavat, että jos kunnat, vahvat peruskunnat, pystyvät järjestämään niitä palveluita, niin pystyvät myös niin kuin turvaamaan, että mikä on kustannustaso, mitä sitä tuotetaan ynnä muuta. Mutta mä oon sitä mieltä myös, että jotta päästäisiin tästä keskustelusta, että onko kunnilla liikaa vai ei, niin annetaan tällainen vapaa kuntamalli, mahdollisuus joillekin kunnille toteuttaa näitä joustavasti ja voidaan vähän joustaa näistä säännöistä ynnä muuta. Voi okay. olla, että hei. Meillä on liikaa yksityiskohtaista sääntelyä kunnissa. Selvä. Siitä mä oon samaa mieltä. Tämä tuli nyt selväksi, Mikaela Nylander. Kiitoksia paljon. Anssi Kujala, niin, vastaus. Kyllä. Viittasitte äsken, että kunnilla on joo. liikaa tehtäviä. Niin, siis kyllä nyt pitäisi aidosti uskaltaa pohtia kunnan tehtävät ja roolit uudelleen tässä kuntalainkin uudistuksessa. Erityislainsäädännöllä on annettu aivan liikaa tehtäviä kunnille, kun tähän vielä yhdistetään se, että kunnat haluaa ottaa itselleen tehtäviä, jotka on aiemmin hoidettu hyvin yksityisen sektorin toimesta. Otan esimerkin tuoreita. Jätteiden kuljetus esimerkiksi. Kunnat haluaa välttämättä itse hoitaa sen asian, vaikka sitä on hoidettu vuosikymmeniä hyvin suomalaisten yrityksien toimesta. Mä rohkenisin avata keskustelua myös esimerkiksi opetuspalveluiden ja sivistyspalveluiden ulkoistamisesta. Okei, avataanpa tätä keskustelua sitten vähän kyllä. enemmän. Satu Hassi ja Jenni Airaksinen, tulkaa pöytään, on kaksin väittelyn aika. On kaksin väittelyn aika ja te väittelette nyt yhdestä sellaisesta tehtävästä, jonka kyllä valtio on antanut kunnille, eli subjektiivinen päivähoito-oikeus, se, että jokaisella on oikeus laittaa lapsensa sinne hoitoon. Onko se hyvä vai huono asia? Jenni Airaksinen, olkaa hyvä ja aloittakaa. 2 minuuttia. Kunnallisen itsehallinnon näkökulmasta subjektiiviset oikeudet on kyseenalaisia, koska jos kunnilla on vapaus tehdä asioita niin kuin ne haluaa, se johtaa erilaistumiseen. Erilaistuminen voi parhaimmillaan johtaa siihen, että kuntakentässä on paljon asioita, joita voidaan oppia toisilta, ja se voi johtaa luovuuteen, mahdollisesti jopa siihen innovaatioiden kehittymiseen. Niin, mä korostaisin tässäkin sitä lähidemokratiaa. Esimerkiksi vaikka Tampereen Hervanta tai Helsingin Vuosaari, jossa asuu 40 000 ihmistä, on niin suuria yksiköitä, että olisi järkevää, että siellä voitaisiin paikallisella tasolla päättää paikallisista palveluista budjetilla, joka annetaan näiden kaupunginosien käyttöön. Ja uskoisin, että silloin paikallisella tasolla, kun voidaan hyvin käytännöllisesti katsoa asioita, niin voidaan myös löytää uudenlaisia tällaisia niin kuin hallinnollisten raja-aitojen ylittämisiä. No, mutta jos samaan aikaan se ikään kuin säännellään jokaisen oikeudeksi. No, jos nyt puhutaan nimenomaan tästä subjektiivisesta päivähoito-oikeudesta, niin onhan se tietenkin erittäin tärkeä asia suomalaisten lasten tasa-arvon kannalta, mutta sen verran itse olisin valmis lieventämään tai muuttamaan systeemiä, että ne lapset, joiden toinen vanhempi on kotona, niin päivähoidosta laskutettaisiin tuntiperusteisesti. No, niin, että perheet hyötyisivät taloudellisesti pienempänä päivähoitomaksuna siitä, jos he pitävät lapsen siellä tarhassa vain osan aikaa. Mutta edelleen tässä niin kuin järjestelmän näkökulmasta lyö korville yhdenvertaisuus ja paikallinen itsehallinto, joka vääjäämättä johtaa siihen, että kunnat hoitavat asioita eri tavoilla. No, suurimmat ongelmathan on nimenomaan sosiaali- tai terveydenhoidossa, ja uskon itse siihen, että suurempina yksiköinä, kun järjestetään asiat, niin tasa-arvo lisääntyy. Kiitos. Mutta esimerkiksi päivähoidossa uskon, että siihen, että mennään alemmas, lähemmäs paikallistasoa. Kiitos.
Kiitos, olkaa hyvä ja palatkaa paikalle. Mitä intohimoja tämä herättää muissa? Jan Vapaavuori, olkaa hyvä. Mua hämmentää hirveästi tämä niin kuin valtion ja kuntien välinen vastakkainasettelu. Me pitäisi muistaa, että me ollaan kaikki niin kuin jonkun kunnan asukkaita ja sen lisäksi me asutaan täällä Suomessa. Ja näiden niin kuin vastakkainasettelussa ei ole mitään mieltä. Että se on tietyn tyyppinen tarkoituksenmukaisuuskysymys se, että mitä valtio hoitaa ja mitä kunnat hoitaa. Toki se on vähän jännittävä yhtälö, että eikö nyt eduskunnassa päätetään, mitä kunnat tekevät. Mutta tähän järjestelmään pitkälti perustuu, että kunnat sen käytännössä toteuttavat. Paljon älykkäämpi keskustelu on tämä, minkä Anssi Kujala täällä aloitti, että mikä on niin kuin ylipäänsä yhteiskunnan rooli suhteessa sitten kansalaisyhteiskuntaan yksittäisiin ihmisiin. Mutta ette kai kiellä sitä, että valtio on antanut kunnille lisää tehtäviä koko ajan. Nyt pienennetään valtionosuuksia ja kunnat sanovat, että ei ole varaa hoitaa. Näin meidän onko tämä vastakkainasettelua? Siis me ollaan samassa veneessä kaikki. Ne on samoja rahoja, samoja veronmaksajia joka kunnassa, eikö niin? Ei ihmiset välttämättä miellä, että mitä kunta tuottaa, mitä valtio tuottaa. Samoja rahoja on joka tapauksessa. Ja näiden vastakkainasetteluissa ei ole yhtään mitään mieltä, eikä se johda mihinkään. Sauli Ahvenjärvi. Joo, kyllä se on juuri näin, niin kuin Jan Vapaavuori sanoi, että samasta potistahan tässä rahat otetaan. Se on julkisia palveluja, kunta tai valtio, mutta mä oikeastaan ajattelisin niin, että joitakin oikeuksia voitaisiin ottaa kunnilta pois. Ja yksi on tällainen asia, mistä ei vielä puhuttu, on tämä meidän tietoyhteiskunnan kehittäminen. Se on erittäin keskeinen asia sote-palvelujen puolella muun muassa ja osittain se, että asiat ei mene eteenpäin, johtuu siitä, että meillä on liian monta toimijaa, jolla on itsenäistä päätäntävaltaa ja liikaa rahaa. Nämä pitäisi ottaa tuota keskitetysti valtiovallan haltuun. Nyt aika monella on käsiä pystyssä. Ratkaistaanko se nyt kerta kaikkiaan piirustustehtävällä? No silloin kaikki saavat ainakin näin on käyttää käsiään. Teillä on edessäni siis edelleenkin se kynä ja se paperi. Kirjoittakaa kaksi semmoista asiaa, jotka teidän mielestänne näitä tehtäviä, joita pitäisi siirtää kunnilta pois. Totta kai, jos te olette sitä mieltä, että mitään tehtävää ei ole, niin sitten ei voi sille mitään. Mutta mistä tehtävästä kuntien pitäisi saada luopua tai voida luopua? Nyt tuli selvästi vaikea kysymys, mutta tussit sauhuamaan siitä huolimatta. Hyvä. Täällä muuten valtiovarainministeriön soitin mennä viikolla ja siellä ei oikein tiedetty, että kuinka monta tehtävää näitä lakisääteisiä kunnilla edes on, mutta sitä tutkitaan parhaillaan. Onneksi on työryhmä. Siellä on työryhmä. 500. No niin, olisivat soittaneet Anssi Kujalalle Suomen yrittäjiin. Niitä on 500. Aika monta kai sieltä ehkä joku löytyy, minkä voisi siirtää takaisin valtiolle. Ja no niin, papereita pystyy. Paperit pystyyn. No, siellä. Mistäpä nyt lähettäisiin liikkeelle sitten tuolta? Punkaharjulla ei luovuta mistään. Mikä sulla on siellä? Tai teillä, anteeksi, pitää teititellä. Ei mitään. Ei mitään siitä syystä, että tässä pitäisi ensin ratkaista se peruskysymys, että mistä julkisista palveluista ylipäätään luovutaan. Tämä selvä. Kun sitten Mäkelä. En ehtinyt kirjoittaa. Mikrofoni. Anteeksi, eläinlääkintähuollon valvonta ja sitten tämä on P niin kuin pelastuslaitostoiminta. Selvä, hyvä konkretia. Toimeentulotuen perusosa. Näytättekö lappua? Toimeentulotuen perusosa. Ja Anssi Kujala. Mä käytän esimerkkinä tätä jätehuoltoa edelleen, jota yritetään kunnallista liian voimakkaasti lainausmerkeissä hallintoa, että kevennetään hallintoa. Hyvä konkretia. Olen kirjoittanut tähän, että yksityiskohtainen sääntely. Yksityiskohtainen sääntely. Joo. Ja siellä tutkijat taputtavat. Tämä herätti intohimoja. Joo, ylimääräistä hallintoa puretaan ja ammattikorkeakoulukoulutusta voi miettiä. Ylimääräistä hallintoa. Kaksi hyvin teknistä tehtävää, eli omaishoidon tuen ja tuon toimeentulotuen perusosan maksatus. Kela hoitakoon yhdenvertaisesti koko maassa. Ja Vapaavuori, nyt sitä tulee tekstiä. Ei pidä antaa periksi. Siis mitä tarkoitatte? Me ollaan annettu tietty hyvinvointilupaus tälle kansakunnalle. Jos meillä on rohkeutta uudistua, jos meillä on rohkeutta ravistella meidän rakenteita, jos meillä on rohkeutta oppia tekemään asioita paremmin, niin ei meidän tarvitse näistä tehtävistä luopua. Ahvenjärvi. Joo, tuossa äsken mainitsin nämä tietojärjestelmien kehittäminen. Se ei ole lakisääteinen juttu, mutta joka tapauksessa se pois kunnilta. Ja sitten toinen on tämä ammattikorkeakoulujen rahoitus. Toki tälläkin hetkellä raha tulee valtiolta, mutta kiertää kuntien kautta. Se on ihan turha lenkki. Hassi.
Tässä olen Kimmo Tiilikaisen kanssa samaa mieltä siitä, että omaishoidon tuen maksatus tasa-arvon vuoksi kuuluisi Kelalle. Ja kyllä itse asiassa myös tämä toimeentulotuen perusosa. Se vapauttaisi sosiaalityöntekijöitä siihen varsinaiseen sosiaalityöhön. Ja samaa mieltä on Pirkko Ruohonen Lerner nähtävästi. Omaishoidon tuet pitäisi saada Kelalle sen takia, että Kela pystyisi kohtelemaan kaikkia Suomen kansalaisia tasapuolisesti ja myös kaikki, jotka tekevät tätä omaishoitotyötä, että pääsisivät korvauksien piiriin, etteivät jää ilman kokonaan tätä tukea. Suomen menestysresepti on ollut se, että hyvinvointi tehdään lähellä ihmistä kunnissa. Sen takia korkeintaan AMK, joka tässä on jo mainittu. Meklin. Ei, ottakaa mikrofoni siellä käteen. AMK ja pelastustoimi. Jenni Varn. Ehdottomasti sitä mieltä, että liiaksi säännellyistä tehtävistä. Ja mä oon sitä paitsi eri mieltä Vapaavuoren kanssa siinä, että tämä vastakkainasettelu on järjetöntä. Tämä on järkevää. All right. No niin, sitten pelastustoimiaan liittyy. Subjektiiviset oikeudet on liian laajoja. Tällainen normeeraus vanhuslaista oli hyvä esimerkki, jossa meinasi mennä mettään. Mikä siinä pelastustoimissa nyt mättää? No, ei välttämättä mättää, mutta se ei välttämättä ole kunnan perustehtävä enää. Ja sitähän on siirretty jo. Kiitoksia. Tässä tuli erittäin hyvää konkretiaa ja siinä on hyvä eväät tähän illan viimeiseen teemaan, joka koskettaa noin joka neljättä suomalaista, eli pääkaupunkiseudun kuntaliitos, josta on paljon puhuttu ja väännetty. Ja nyt Taajamien asukkaille sinne ja tänne muistutus siitä, että Suomi on todella pitkä maa. Ei ole aivan poikkeuksellista, että lapsia syntyy näille Lapin pitkille taipaleille. Viime vuonna oli yhteensä 10 matkasynnytystä. 2 lasta syntyi Ivalon ja 1 Muonion terveyskeskukseen. Mutta oli myös vauvoja, jotka syntyivät ambulanssissa tien päällä. Erityisen legendaarinen matkasynnytyspaikka on ollut Vikajärvi. Ja oliko ihmekään, että tälläkin matkalla törmäsimme 2 pohjoislappilaiseen, joiden lapset ovat syntyneet ambulanssissa nimenomaan Vikajärvellä, vain muutaman 10 kilometrin päässä sairaalasta. Katikin alkaa olla kypsä synnytysosastolle. Oi, kyllä niitä tulee ihan kipeitäkin supistuksia välillä. Eikä synnytysosastolle tullut rauhallista yötä. Seuraavan vuorokauden aikana keskussairaalassa syntyi poikkeuksellisen paljon lapsia. Kaikkiaan 9 vauvaa. Sellaista todella. Samalla kun Lapissa mennään satojen kilometrien päähän synnyttämään, niin täällä etelässä leikitään hiekkalaatikkoleikkiä nimeltä Metropoli. Tämä on hyvää kontrastia meille. Tätä hanketta on pyöritelty kuin maailman kiusallisinta asiaa. Jan Vapaavuori, miksi tämä on niin arka asia? Tuo vetää nöyräksi, mitä äsken nähtiin. Täällä vaan tapellaan, että halutaanko liittyä toiseen, vaikka keskussairaaloita on ihan rinta rinnan. En todellakaan tiedä, miksi se on niin vaikeata. Ehkä se on vaikeata sen takia, että Helsingin seudulla on tavanomaista suurempia kuntia ja ehkä tavanomaista paremmassa kunnossa olevia kuntia ja niin kuin taloudellisesti vahvempia kuntia. Ja sen takia niin kuin samanlainen toimintalogiikka, joka jossain muualla seudulla johtaa niin kuin helpommin keskustelemaan kuntaliitoksista, ei toimi. Sitten taas toisaalta se on niin valtavan iso alue. Se on niin kuin kaupunkiseutunakin niin paljon isompi kuin mikään muu Suomessa. Ja se ehkä se, että miten se maankäyttö, asuminen, liikenne, miten se siellä yhteensovitetaan, niin se on aika vaikea sitä mieltää, että mistä kaikista on kysymys. Antti Lindman, mitä mieltä Vantaalta? No tässä, niin kuin tästä insertistä nähtiin, niin Suomi on hirveän erilainen maa eri puolilla. Ja sen takia tarvitaan erilaisia ratkaisuja. Ja nyt se kuntauudistus Helsingin seudulla pitää tehdä niin, että kun nämä yksiköt on täällä jo niin isoja, niin otetaan ne asiat ja tehtävät, jotka ei tunne kuntarajoja, ja päätetään niistä ilman kuntarajoja. Niin kuin esimerkiksi maankäyttö, se mihin Tönöjä rakennetaan ja joukkoliikenne. Ja päätetään samalla kertaa, että tiedetään mitä päätetään, ja bonuksena ihmiset saavat päättää, ketkä päättäjät, eli äänestää suoraan ne päättäjät. Eli tarvitaan tämmöinen metropolihallinto, ja nyt hallitus on lähtenyt voimakkaasti sitä toteuttamaan. Sen lisäksi tarvitaan kuntarakenteen muutoksia, ja nyt on selvitysmiehet selvittämässä tätä. Eli bonusta, tämä etenee. Bonusta luvassa, Kujala.
Niin siis mun mielestä tämä koko metropolipolitiikka on käsitetty vähän väärin alun alkaen. Aluksi sitä miellettiin, että sen piti olla välineillä, että tämä miljoonan asukkaan alue kilpailee vähän koko Suomenkin puolesta kansainvälisistä investoinnista ja osaajista. Ja nyt siitä on tullut pelkkää hallintoleikkiä. Mä toistan sen, mikä Antillekin joskus on sanonut ja myös Janelle, että tämmöinen 3V-malli olisi hyvä tässäkin. Ei uusia vaaleja, ei uusia veroja, ei uusia virkoja. Että ei lisää himmeleitä enää tähän, että enemmän yhteistyötä aidosti. Kalliorinne. Niin, tämähän on hallitusohjelmassa sanottu, että tähän kehitetään sellainen ihan oma malli ja se työ on ihan hyvässä käynnissä tällä hetkellä. Mutta ne syyt, miksi tänne pääkaupunkiseudulle, ei tänne Saloon, vaan siis pääkaupunkiseudulle tarvitaan ihan erityisratkaisuja on se, että asumisen hinta nousee, ihmiset ei enää pysty, tavalliset duunarit, asumaan pääkaupunkiseudulla. Kukaan ei suunnittele maakäyntöä yhdessä, yhdyskuntarakenne eriytyy, eikä ole oikein mitään yhteistä päätöksentekojärjestelmää, niin ei tällainen kyllä 14 erillisen kunnan malli, jossa kaikki vetää kotiin pääsen kun pystyy, niin tämä on oikeasti tullut tiesä päähän. Lyödään nyt vähän löylyä tähän. Kyllä, Jan Vapaavuori, saatte tulla aivan tänne asti puhumaan ja kertomaan mielipiteenne. Ja otetaan pääkaupunkiseudun ulkopuolelta, otetaan ihan tuolta kaukaa Lapista, Anna Mäkelä, tervetuloa. Te saatte nyt väitellä siitä, että miten pääkaupunkiseudun kuntien asiat pitäisi oikein hoitaa, että pitääkö tässä liittyä yhteen vai ei. 2 minuuttia, säännöt ovat samat. Anna Mäkelä, olkaa hyvä, aloittakaa. Kiitos. Tämä asia on varmaan vaikea sen takia, että Helsinki on edennyt tässä suhteellisen aggressiivisesti, että Helsinki haluaa kovasti liittyä yhteen pääkaupunkiseudun muiden kuntien kanssa, mutta he eivät halua. Ja varmaan epäilys tässä tämä Helsingin retki Sipooseen ei nyt niin kuin ole kauheasti nostattanut teidän mainetta demokratian puolustajina. Ja sitten kyllähän se on sillä tavalla, että Helsingistä tulisi se keskuspaikka tässä miljoonan asukkaan mammuttimaisessa suurkunnassa. Mutta näin kai se on joka paikassa Suomessa, missä tehdään kuntaliitoksia, että on joku keskuskaupunki tai useimmiten sitten on jotain pienempiä kuntia ja sitten joko liitytään tai ei liitytä. Ja yleensä se keskuskaupunki on semmoinen, että jos se ei tee mitään, niin silloin mitään ei tapahdu. Jos se tekee jotain, niin sitten se on aggressiivinen. Että eihän se näinkään voi mennä. Että onko näin, että Helsinki saa käydä keskustelua? Keskustelua saa toki käydä. Poliitikothan aina keskustelevat, oli niin kuin sävy mikä tahansa, mutta nyt kun me puhutaan niin kuin akselilla Helsinki, Espoo, Vantaa, niin muistetaan, että ne on Suomen 3 suurinta kaupunkia, että se on vähän eri, kun Tampere, me puhutaan, kun me puhutaan tuota alueesta, vaikkapa Tampere, Ylöjärvi, Lempäälä, Akaa, jotain tämän tyyppistä, että ne koko erot ei ole niin isoja. Uskalla väittää, että me viime kädessä ei ole tästäkään eri mieltä. Sen takia, että sä sanoit hetki sitten, että jos siellä Lapissa se kuntaliitosselvitys osoittaisi, että se on järkevää tuottaa säästöjä, se kannattaisi tehdä. Ja mä oon samaa mieltä pääkaupunkiseudulla. Nyt vaan ongelma on se, että vaikka tämä on se seutu Suomessa, josta on eniten puhuttu kymmeniä ja kymmeniä vuosia, niin vieläkään ei ole edes selvitetty, että onko se järkevää vai ei. Eikö me ollaan molemmat samaa mieltä siitä, että kuntalaisilla on oikeus tietää, mitä etuja ja haittoja sitä olisi, ja sitten voidaan päättää? Mä en ole sun kanssa, tai anteeksi, en ole kansanedustaja Vapaavuoren kanssa tästä asiasta kyllä samaa mieltä. Miltä osin on eri mieltä? Niin lopputulokseen ei varmaan päästä. Muistetaan kuitenkin, että se miljoonan asukkaan kunta, sanoitte tuossa aikaisemmin, että muistetaan Lapin erityispiirteet. Teille on hirveän tärkeää saada meille Lappiin 14 000 asukkaan suurkunta, jonka pinta-ala on 21 004 kilometriä, ja sitten niin kuin toisessa kokoluokassa liikutaan miljoonaan asukkaan kunnassa. Tosin mulle on jäänyt epäselväksi, että toteutuuko tämä kuntauudistus vai ei. Mut nyt Lindman on vetävä kartto ja vessanpöntöstä alas. Kiitos. Tätä olisi kuunnellut pidempäänkin. No, mutta jatketaan. Ei jatketa enää. Hyvä. Hyvä. Kyllä, siis haluan kuitenkin kysyä Antti Lindmanilta. Antti Lindman, miltä se tuntuisi sanoa itsestään, että olen helsinkiläinen? Enpä ole kokeillut. Että kun Jussi Pajunen haki vaimonsa Korsosta, niin minä ähäkutti meni hain sen Helsingistä, niin nyt on sujut. Kimmo Tiilikainen keskustelu. Niin, tässä oikeastaan pelkistyy tämä hallituksen suurkuntahankkeen koko kuva. Vapaavuori haluaa Helsingin ja Vantaan yhteen. Lindman ei halua Vantaata ja Helsinkiä yhteen. Millä lihaksilla te, veljet hyvät, olette runnomassa suurkuntahanketta koko Suomeen, kun ette omien kuntienne asioita pysty keskenänne ratkaisemaan? Tässä tämä on tämä hallituksen suurkuntahankkeen kuva. Selvitetään, ja se on eri asia, kun se tehdään. Helsinki-Vantaan selvitetään. Otetaan tässä nyt yö. Saatte kaikki kohta nostaa kädet pystyyn, jos haluatte. Eli käsi ylös se, jonka mielestä pääkaupunkiseudun kuntien pitäisi liittyä yhteen. Kädet ylös, jos pitäisi liittyä yhteen. Puoli kättä. No,
Ei mitään puolikkaita nyt, vaan ihan kokonaan. Elkää nyt olko niin tarkkoja, olkaa suurpiirteisiä. Miten äänestetään metropolihallintoa? Jos nostatte käden ylös, niin sitten saatte sanoa, mitkä kunnat pitäisi liittyä yhteen. Saako muutenkin sanoa? No niin, nyt ja saa muutenkin sanoa ehkä. Nyt joo. Äänestetään siis. Nyt mä en ota selvää, onko Hassila käsi pystyssä. No, siltä vai väliltä. Vilkutatko muuten vaan? Siltä väliltä, koska joka tapauksessa me tarvitaan se metropolihallinto. Se voi olla kevyempi, jos pääkaupunkiseudun kunnat yhdistetään, ja painavampi, jos kunnat jää erillisiksi, mutta sen lisäksi tarvitaan lähihallinto. Esimerkiksi 40 000 asukkaan Vuosaarella ei ole tällä hetkellä edustajaa kaupunginvaltuustossa. Hei, tässä puheenvuoro Jenni Airaksiselle. Mitä mieltä tästä? Ja mikrofoni käteen. Mä oon ehdottomasti samaa mieltä Satu Hassin kanssa tästä lähestymistavasta, mutta se mitä mä sanoisin tästä niin kuin metropolialueen kuntaliitoksen vaikeudesta ja mahdottomuudesta, ja samaa voidaan ehkä sanoa myös Turun ja Tampereen osalta, että siellä on nyt ollut ihan väärät kosiomiehet liikkeellä, ja kosiomiehet on ollut aivan väärällä asenteella liikkeellä. Tässäkin asiassa. Täällä on muutama kosiomies, jotka on vieneet 10 kunnan liitoksen maaliin. Niiltä voi kysyä myös vinkkejä, että miten se oikeasti tapahtuu. Ensi lähetyksessä sitten, mutta Jan Vapaavuori, kertokaa, yksi asia, mikä paranisi selkeästi, siis nyt kuntalaisten näkökulmasta, jos Helsinki, Espoo, Kauniainen ja Vantaa liittyisivät yhdeksi metropolikaupungiksi. Se yksi asia. Siis musta on oikeasti niin vakava asia, että mä en tykkää tämmöistä niin juupas-eipäs-keskustelusta. Ei tämä ole juupas-eipäs, tämä on yksinkertainen kysymys. Kysymys on siitä, että se on Suomen ylivoimaisesti keskusteluin mahdollinen kuntaliitos, jota koskaan ei ole suostuttu selvittämään. Me ollaan velkaa tälle kansakunnalle se, että se ainakin selvitetään. Eli teitä ärsyttää nyt niin paljon, että tämä on periaatekysymys. Mutta minä uskon näin, ennen selvitystä ja muuta mielipiteen, jos selvitys on eri mieltä. Maankäytön, asumisen ja liikenteen yhteensovittamisessa, elinkeinopolitiikassa, keskinäisen kilpailun niin aiheuttamissa ongelmissa, siellä me saataisiin paljon edistystä aikaiseksi. Sen sijaan en ole varma, saataisiinko aikaiseksi parempia palveluita, koska kolmen erittäin ison organisaation yhteenpistäminen on kiistatta haastavaa. Ja näitä asioita pitäisi sen takia kuitenkin oikeasti selvittää jonkun verran. Nylander. Miksi se olisi helpompaa viedä läpi näitä kuntaliitosasioita pääkaupunkiseudulla kuin muualla Suomessa? Sitä mä en tajua. Ja mun mielestä se pätee ihan sama siellä pääkaupunkiseudulla, metropolialueella, kuin muuallekin. Ensin tutkitaan selvitysten myötä ja sitten vasta hutkitaan. Ja sitten kositaan. Te olette lähteneet niin kuin retkelle Sipooseen, kuten tässä todettiin, mutta Porvoolle te annoitte kyllä rukkaset, kun me halusimme tulla mukaan selvittämään näitä yhteistyökuvioita. Mutta silloin Porvo ei kelvannut. Ja tämä on oikeasti vakava kysymys, koska kun puhutaan esimerkiksi liikenteestä, silloin ei riitä, että puhutaan vain näistä kunnista, mikä on nyt mainittu. Silloin tarvitaan laajempia kokonaisuuksia, jotta saadaan toimivia ratkaisuja aikaiseksi. Viimeinen puheenvuoro Anna Mäkelälle vielä. Alkaako jo kuulostamaan siltä, että se syntyy se metropoli? Ei, kyllä mä ajattelen edelleen, että helsinkiläiset on imperialisteja. Näihin kuviin. Otetaan loppuun vielä yksi käsiäänestys. Nostakaa käsi ylös, jos mielestänne pärjäsitte tänä iltana hyvin väittelyssä. Aivan loistavaa. Tekisi mieli kysyä, että nostakaa käsi ylös, jos pärjäsitte parhaiten väittelyssä. Illan paras. Kuka vielä sanoo, ettei suomalaisilla ole hyvä itsetunto? Kyllä. Kyllä sitä on. Kiitoksia hyvät keskustelijat, paikalla oli, että tässä oli tämä lähetys. Joo, ensi viikolla alkavat puoluejohtajien tentit. Niitä kannattaa siis katsoa täällä Ykköskanavalla. Nyt kiitos seurasta ja hyvää yötä. Kiitos seurasta, oikein hyvää yötä.